No niin, tervetuloa kaikille tänne meidän illan toiseen koulutustilaisuuteen tai toiseen koulutustilaisuuteen ja tämän illan ensimmäiseen. Mä olen Ville Niinistö ja tervetuloa kaikille siellä langan päässä ja kaikille, jotka on vaivautuneet tänne myös paikalle Helsingin Eurooppa-saliin. Tällä kertaa meillä tässä mun meppitoimiston ja vision järjestämässä kurssissa toisella kurssikerralla on teemana EU-vaikutukset luonnonsuojelutoimiin Suomessa. Eli ajatus on nyt keskustella, kun viimeksi me käytiin enemmän läpi kansainvälistä biodiversiteettipolitiikkaa, YK:n luontokokousta tuolla Montrealissa joulukuussa, mitä siellä on tarkoitus tavoitella, miten EU ja Suomi on, niin kuin, vaikuttaa tähän globaaliin luontokatotyöhön, niin tänään olisi tarkoitus kääntää katse enemmän tänne kotimaahan, mutta myös pitää linkki siinä, että miten Euroopan unioni on toimia kotimaisessa luontonsuojelussa, miksi sillä on väliä, että me tehdään näitä asioita yhdessä ja mitä sitten taas toisaalta Suomessa pitäisi tehdä. Nyt kun mulla on otsikoitu mun alustuspuheenvuoro ennen kuin me päästään varsinaiset asiantuntijat puhumaan, miksi politiikalla on väliä ja miten Brysselistä voi kirittää kansallisia tavoitteita, niin tämä on viime viikkoina tullut jotenkin ajankohtaisemmaksi tämä teema, kun me ehkä etukäteen ajateltiin. Eli varmaan useimmat teistä on seurannut tätä keskustelua EUn ennallistamisasetuksesta, joka on varsin hyvä esimerkki siitä, että miksi asioita kannattaa tehdä yhdessä, ja hyvä esimerkki myös siitä, kuinka suomalaisessa kontekstissa luontopolitiikka on itse asiassa hyvin harvojen poliitikkojen osaama politiikka-alue, joka johtaa helposti siihen, että väärät tiedot, lobbareiden antamat näkemykset ja uhkakuvat niin hallitsee keskustelua, vaikka sitten taas jos ajatellaan suomalaisten enemmistön näkemyksiä, jos me puhutaan luontoarvoista, Suomen luonnon monimuotoisuudesta, vaikka vesien suojelusta, myös esimerkiksi kun puhutaan metsistä, niin kestävistä metsähoidon tavoista, niin lähes johdonmukaisesti kaikissa kyselyissä, on se kysymys melkein miten tahansa muotoiltu, niin enemmistö suomalaisista on sitä mieltä, että metsätaloutta pitää muuttaa kestävämmäksi, avohakkuuvaltaisesta metsätaloudesta pitäisi siirtyä paremmin luontoarvoja ja hiilinieluja kunnioittavaan metsänhoitoon, ja se, että vesien suojelu on tärkeää ja luontokato pysäytetään. Et suomalaisten selkeä enemmistö näkee, että metsä on enemmän kuin vain puukuutioita. Niin sitten mun kysymys on siinä, että niinku se, että miksi sitten kun politiikassa puhutaan luonnosta, niin helposti aika moni poliitikko puhuukin vain metsätaloudesta tai metsäteollisuudesta. Eikö tässä ole jotain väärin? Eikö tässä ole jotenkin niinku asiat kääntynyt päälailleen? Ja mä en sano tätä sen takia, että mulla olisi jotain metsätaloutta tai metsäteollisuutta vastaan, vaan sen takia, että se metsätalous ja metsäteollisuuskin toimii tämän niin kuin ekosysteemin puitteissa ja luonnon asettimissa rajoissa, ja mikään talous, mikään teollisuus ei voi olla pitkällä aikavälillä kestävää, eikä voi ylläpitää sosiaalista hyväksyntää niin Suomessa kuin kansainvälisestikään, jos se ei huomioi luonnon asettamia ekologisia reunaehtoja omassa toiminnassaan. Tämä on niin ihan peruskauraa, että kaikkien pitäisi niin kuin ymmärtää, että joo, että ehkä se on sitten niin teollisuuden etu, vaikka metsänomistajan ja maanomistajankin etu, että sen lisäksi, että mietitään metsiä raaka-ainelähteinä, niin mietitään myös sitä, että miten se raaka-aineen käyttö on sellaista, että luontoarvot ja hiilinielut säilyy ja niitä vahvistetaan, jolloin myös sille tuotteelle, sille taloudelle tulee enemmän hyväksyntää ja kysyntää laajasti suomalaisten silmissä, mutta myös sit kansainvälisessä taloudessa, vaikka korvaamassa fossiilisia polttoaineita. EU tekee luontopolitiikkaa yhdessä monestakin eri syystä. Ympäristöpolitiikka kompetenssina on EUn perustamisen alusta saakka ollut aihe, missä EU on tehnyt yhteistyötä, ja erityisesti 70-luvulta 90-luvulle tämä ympäristöyhteistyö syveni hyvin voimakkaasti, eli jo ennen kuin Suomi liittyi EUn jäseneksi. Eli EU-yhteistyössä nähdään oikeastaan kahdesta eri perusnäkökulmasta luontopolitiikka tärkeänä yhdessä tehtäväksi. Toinen on talouden näkökulma, eli meillä on EU:ssa yhteiset sisämarkkinat. Jos meillä on yhteiset sisämarkkinat, niin niille pitää luoda tietyt yhteiset reunaehdot. On järkevämpää sopia reunaehdoista talousalueella yhdessä, jolloin sitten ne yritykset, jotka kunnioittaa niitä pelisääntöjä, pärjää, eikä ole 27 eri maata, 27 erilaista sääntöä. Ja kun on sisämarkkinat, niin idea on tietenkin se, että varmistetaan, että meidän arvot välittyy siinä, miten se talous toimii, joten EUn kannattaa tehdä ympäristösääntelyä ja luontosääntelyä yhdessä,
koska silloin meillä ei ole 27 erilaista perustasoa ja ei voi siirtää tuotantoa siihen maahan, joka ei välitä luontoarvoista tai ympäristöarvoista, niin on järkevää tehdä niitä yhdessä. Se on sen ympäristö- ja luonnontilan kannalta järkevää, mutta se on myös talouden kehittämisen kannalta järkevää. Talous silloin siirtyy sinne, missä edelläkävijät ovat. Kehitetään koko ajan puhdistusteknologiaa, kehitetään korkeamman jalostusarvon tuotteita ja siitä saadaan lisäarvoja markkinoita. Tämä on se toinen näkökulma. Tämä on niin kuin ehkä toinen välineellinen näkökulma, mutta sekin on tärkeää, koska silloin voidaan osoittaa myös se, että itse asiassa luonnonsuojelu ja ympäristöpolitiikka ei ole ristiriidassa talouden kehittämisen kanssa, vaan päinvastoin talouden kehittämisen niin kuin dynamiikka tarvitsee sitä yhteistä sääntelyä. Mutta toinen näkökulma on tietenkin se, että julkisen vallan käyttö on viime kädessä sitä, että me yhdessä päätetään sellaisista asioista, jotka takaa tälle yhteisölle paremman tulevaisuuden yhdessä. Ja tietenkin näin niin kuin moraalisesta näkökulmasta ja eettisestä näkökulmasta, kun tällainen niin kuin vastuu tulevista sukupolvista, niin sitä voi mitata lähinnä niin kuin tieteellisen tiedon ja siihen liittyvän osaamisen pohjalta, että huomioidaanko me kaikki ne asiat, jotka vaikuttaa siihen, miten tulevilla sukupolvilla elämä voi olla hyvää, ja tehdäänkö me päätöksiä siihen tietoon nojaten, niin silloin tietysti korostuu hyvin voimakkaasti se, mistä Ilari Sääksjärvi puhuu, eli tutkitustiedossa päätöksenteon tukena. Eli tavallaan jos yhteiskunnan tehtävä on rakentaa parempaa huomista tuleville sukupolville, niin silloin on ilmiselvää, että paitsi tietysti ihmiskunnan oman tulevaisuuden kannalta, mutta meidän maapallon ekosysteemien, lajien moninaisuuden, lajikirjon, luonnon monimuotoisuuden kannalta on välttämätöntä, että me asetetaan toiminnallemme sellaisia reunaehtoja, jotka kunnioittaa luontoa ja ilmastoa. Ja näin ollen niin EUhan on tehnyt luontodirektiivin ja lintudirektiivin jo, niiden juuret jo 70-luvulla, niitä on 90-luvun alussa viimeksi päivitetty, ja Suomi liittyi EU-jäseneksi 1995. Eli silloin kun puhutaan siitä, että onko EUlla kompetenssia tehdä sääntelyä ympäristö- ja luontoasioissa eri elinympäristöissä, myös siinä kuuluisassa metsäelinympäristössä, joka Suomessa nähdään, että se on kansallisen päätöksenteon piirissä, niin hei, pieni huomautus kaikille näille MTK-laisille, jotka on sitä mieltä, että metsistä ei saa päättää EUssa. EU päätti metsistä jo silloin, kun Suomi liittyi EUn jäseneksi. Tämä suomalainen niin kuin propaganda, joka lähtee täältä edunvalvojilta, mutta jonka valitettavasti aika moni poliitikko on ostanut, ja jota hallituskin laittaa näihin Suomen virallisiin kantoihin vähän juridisesti niin kuin löysällä kädellä. Eli Suomessa puhutaan siitä, että metsäpolitiikka on kansallista ja se pitää säilyä kansallisena. Niin, koska tämä käsite metsäpolitiikka on vähän hämärä ja sitä käytetään vähän kaikenlaiseen tarkoitusperään, niin tämä käsite on Suomessa niin kuin vähän vääristynyt. On ilmiselvää, että lintu- ja luontodirektiivin pohjalta sekä myös vesipuitedirektiivin pohjalta, jotka on viety jo Suomen kansallisiin lakeihin, sekä sitten tämän YK-prosessin kautta, kun meillä on YK:n biodiversiteettisopimukset ja siihen pohjautuvat tavoitteet. Nyt ollaan tekemässä niitä 2030-tavoitteita, joista puhuttiin viime koulutuskerralla, joissa on esimerkiksi tavoitteena luontokadon pysäyttäminen jälleen muun muassa näillä ennallistamistoimilla globaalisti, joita EU toimeenpanee osaltaan, sekä sitten suojelupinta-alan lisäämisellä ja erilaisilla tavoilla muuttaa kulutus- ja tuotantotapoja taloudessa muutenkin, eli yritetään tehdä luontokestävää taloutta laajasti ottaen, niin näistäkin YK-tavoitteista tulee jo Suomeen sitovaa lainsäädäntöä. Meillä on kansallinen biodiversiteettistrategia lähtenyt jo siitä, että luontokato pysäytetään Suomessa ensin 2010. Siinä ei onnistuttu. Silloin kun mä olen ollut ministeri, on hyväksytty seuraava. Palomahan on ollut silloin sitä myös erityisavustajana valmistelemassa, jolloin 2020 piti pysäyttää luontokato, ja nyt siinäkään ei ole onnistuttu, ja seuraavaksi tavoitellaan sitä, että sitten muun muassa EUn ennallistamisasetuksen avulla oikeasti jäsenmaat 2030 mennessä pystyisi pysäyttämään luontokadon. Eli vesipuitedirektiivi, lintudirektiivi ja luontodirektiivi on Suomen olemassa olevaa lainsäädäntöä, joka meidän eduskunta on jo vienyt meidän lainsäädäntöä, jossa me ollaan sitouduttu pysäyttämään luontokato ja saavuttamaan eri elinympäristöjen hyvä tila. Me ollaan sitouduttu tekemään suunnitelmia, miten tämä saavutetaan, mutta ongelma on vaan se, että me ei olla tehty sitä, mitä me ollaan luvattu. Me ollaan jätetty kunnostamatta, ennallistamatta luontoa, me ollaan jätetty sitä suojelematta siinä määrin, mitä se on tarpeen näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Me ei olla muutettu taloutta riittävän kestäväksi, meidän reunaehdot ei ole kunnossa.
Ja näin ollen tämä EUn ennallistamisasetus on hyvä esimerkki siitä, että okei, meillä on ollut vuosikymmeniä EU-lainsäädäntöä, jonka perusteella kaikki jäsenmaat on velvoitettu tekemään luontopolitiikkaa, mutta EU-luonto yhä uhanalaistuu. Niin tämän komission kauden alussa, kun tiedettiin, että YK suunnittelee tämä 2030 luontosopimusta, johon tulee nämä ennallistamistavoitteet globaaliksi, sen takia, että mistä ehkä Ilari puhuu, että YK on globaalin luontopaneelin huippuasiantuntijat sanoivat, että meidän pitää sekä suojelua lisää että sitten palauttaa luontoa siellä, missä luontoarvot ovat jo taantuneet. Mitä tiedettiin silloin 2019, kun komissio aloitti työnsä, joten me päätettiin parlamentin tulella, ja itse on sitä voimakkaasti edistänyt, että EU tekee tämmöisen ennallistamisasetuksen, jossa luontoa lähdetään vahvistamaan myös siellä, missä se on jo heikentynyt. Ja tämä johtuu siitä, että semmoinen niin kuin pistemäinen suojella arvokkaita luontoalueita ei enää riitä siihen, että me pysäytään luontokato, vaan monien lajien elinympäristöt on niin pirstoutuneita, vähän niin kuin haulikolla ammuttuja, joten kun se kytkeytyneisyys puuttuu, niin lajisuojelu vaikeutuu ja lajit uhanalaistuu. Joten näin ollen ennallistamisasetus samalla sen rinnalla, mutta siitä myös osin erillisenä tehtävän suojelun, esimerkiksi vanhojen metsien, luonnontilaisten metsien suojelun lisäämisen rinnalla ja vaikka lintukosteikkojen kunnostamisella, soiden ennallistamisella ja niiden luontoarvojen palauttamisella, niin me pystytään vahvistamaan luontoa ja lisäämään sen kytkeytyneisyyttä tavalla, jossa sitten luontokato voidaan pysäyttää ja luonnosta tulevien raaka-aineidenkin taloudellista käyttöä voidaan jatkaa, mutta vaarantamatta luontoarvoja. Ja näistä reunaehdoista on kysymys. Ja jälleen kerran on järkevämpää päättää tällaisista reunaehdoista yhdessä, eli ennallistamisasetus itse asiassa ei sano, että Suomen pitää tehdä näin, noita toimenpiteitä, tai Ranskan pitää tehdä noita, tai Saksan noita. Se asettaa velvoitteita sille, että kuinka paljon eri luontotyypeissä pitää erilaisilla toimenpiteiden kirjoilla tiettyihin vuosimääriin mennessä niin ennallistaa luontoa, jotta luonnon hyvä tila voidaan saavuttaa. Ne toimenpiteet on jäsenmaiden itse päätettävissä. Se kustannusvaikutusarvio, mitä näistä toimista tulee, että ekologinen hyvä tila saavutetaan, on seurausta siitä, kuinka huonossa tilassa sen maan luonto on. Eli kysymys ei ole siitä, että komissio päättää, että Suomelle laitetaan paha iso velvoite, koska halutaan, että Suomi tekee enemmän kuin muut, vaan Suomen osalta se kustannusarvio perustuu siihen, että meillä sattuu olemaan ihan hirvittävästi vesistöjä, ja me ollaan kohdeltu niitä tosi huonosti. Eli puolet ennallistamisasetuksesta arvioidusta kustannuksista tulee Suomen osalta tässä alustavassa kustannusarviossa, jota pidän itse asiassa vähän liioiteltuna, koska siinä on pääsääntöisesti arvioitu, että ennallistamistoimet on erilaisia kaupallisia toimenpiteitä, mutta Suomessa sitä tehdään paljon talkootyönä. Esimerkiksi järjestöjen, WWF:n ja muiden vapaaehtoisjärjestöjen talkoohankkeet on vesiensuojelussa, kutusorakkojen ja erilaisten vesistötoimien kunnostuksissa, niin se keskeisin toimenpide, mitä Suomessa yleensä tehdään, eli ne on suhteellisia edullisiakin vielä, niin näillä toimenpiteillä sitten me sitouduttaisiin saavuttamaan ne tavoitteet, mitä me ollaan jo aikaisemmin itsellemme asetettu omissa laissamme. Eli jos eduskunta kritisoi, että EU määrää Suomelle tavoitteita, jotka ovat kohtuuttomia, niin ainoa selittävä tekijä sille, että ne voivat olla kohtuuttomia, on se, että meidän puolueet ja meidän eduskunta ei ole aikaisemmin onnistuneet suojelemaan luontoa tai pitämään luontoarvoja kunnossa meidän omien sitoumusten mukaisesti, jotka ovat jo meidän omissa kansallisissa laissa. No niin, tämä oli mun tausta siihen, että mitä EU-lainsäädäntöä tehdään, miksi sitä kannattaa tehdä yhdessä. Sitä kannattaa tehdä yhdessä sen takia, että talous hyötyy, että tehdään sääntöjä yhdessä, ja luonto hyötyy siitä, että talous muuttuu luonnolle paremmaksi, ja se muuttuu nopeammin luonnolle paremmaksi, kun kaikki parantaa toimintaansa, ja niitä voidaan kopioida niitä parhaita käytäntöjä myös maailmalle EU-ulkopuolelle, ja EU vie tätä lainsäädäntöä myös globaaliksi, niin kuin YK:n luontosopimuksessa. Mutta sitten toinen puoli tästä on tämä luonnon oma itseisarvo ja sen merkitys elämän edellytyksenä meidän lajille ja muiden lajeille. Tästä alustuksesta me päästään Turun yliopiston biodiversiteettiyksikön professori Ilari Saaksijärven myös kansallisen luontopaneelin varapuheenjohtajan puheenvuoroon, jossa sä korostat nyt sitten sitä, että miten tutkittu tieto voi auttaa tässä päätöksenteossa luontopolitiikassa. Ole hyvä. Kiitoksia paljon. Kiitos. Hyvä, oikein hyvää iltaa teille kaikille ja valtavan paljon kiitoksia Villelle kutsusta päästä puhumaan tähän tilaisuuteen. Mukava päästä tämmöiseen paikkaankin. Mä en edes tiennyt, että Eurooppa-sali on täällä Helsingissä. Ensimmäistä kertaa täällä. Hienoa olla täällä mukana. Puhutaan hiukan siitä, mitä tutkittu tieto on päätöksenteon tukena ja millä tavalla me voidaan
tietoa viedä päätöksenteon tueksi. Tämä on ehkä semmoinen, me ollaan yliopistomaailmassakin ja tutkimuslaitosmaailmassa, me ollaan aikamoisen muutoksen keskellä. Jos mä olisin puhunut samasta asiasta 10 vuotta sitten, niin mä puhuisin hyvin eri tavalla. Mutta tällä hetkellä esimerkiksi yliopistoissa mietitään todella paljon sitä, että millä tavalla me saadaan se tutkittu tieto niin hyödyttämään yhteiskuntaa mahdollisimman monilla tavoilla ja mahdollisimman tehokkaasti ja myös sitten avuksi poliittisille päätöksentekijöille. Mä puhun kahdella roolilla tänään, eli yliopistoihmisen roolissa, eli millä tavalla mä tutkijana koen, että millä tavalla tutkittua tietoa tuodaan päätöksenteon tueksi, mutta sitten tosiaan luontopaneelissahan me liikutaan tasan tarkkaan sillä rajapinnalla, eli tieteen ja päätöksenteon rajapinnalla. Yritetään tavallaan olla semmoisia tulkkeja siinä välissä. Tutkittu tieto, tiede on usein aika tosi haastavaa, ja erityisesti biodiversiteettipuolella, niin se ei ole helppoa usein. Me yritetään sitä sitten sanottaa semmoiseen muotoon, että se olisi sit mahdollisimman hyvin käytettävissä yhteiskunnan eri osissa. Mä kerron ihan muutamalla sanalla vielä tuosta omasta. Mun on oma taustani on lähinnä sademetsissä, eli mä oon tuossa 20 vuotta tehnyt erityisesti Amazonia-tutkimusta ja teen sitä edelleen, eli se mun oma näkökulma biodiversiteettiin lähtee aika paljon sieltä trooppisten Andien rinteiltä ja toisaalta sitten taas Alanko-sademetsäalueelta, eli kun olen miettinyt oman tutkimusryhmän kanssa sitä, että kuinka paljon lajeja on, minkä takia niitä on niin paljon ja mitä niille lajeille on käymässä. Eli se on se pohja, mitä mä teen koko ajan, ja sitten mä johdan 2 tämmöistä isompaa tutkimusryhmää, josta Ville on myös mukana Biodifullissa, eli nämä on 2 tämmöistä hyvin monitieteistä biodiversiteettiryhmää, useiden kymmenien tutkijoiden ryhmiä molemmat. Biodifulli tutkii biodiversiteetin ja johtajuuden välistä rajapintaa, eli millä tavalla me voidaan tehdä muutoksia siinä johtajuudessa, mitä meillä yhteiskunnassa on eri tasoilla, on siis yritysjohtajuutta, oman itsensä johtajuutta, yhteiskunnan johtajuutta, jotta me saadaan maailmasta luonnon monimuotoisuuden kannalta parempi paikka. Ja biodiformi on sitten taas tämmöinen laajempi, siinä mietitään sitten systeemitason muutoksia, mitä me tarvitaan yhteiskunnassa, jotta luonnon monimuotoisuus voisi paremmin. Mutta nämä on kaikki semmoisia hankkeita, että jos teitä vaan kiinnostaa, niin mä laitoin tuonne yhteistiedot kanssa, niin ottakaa yhteyttä rohkeasti ja käykää lukemassa. Biodifullissa meidän tutkijat julkaisee myös aika aktiivisesti blogia, ja siellä on aika semmoisia eri kantilta biodiversiteettiä avaavia kirjoituksia, että käykää lukaisemassa. Mutta minkä takia me ollaan täällä tänään? Mä tiedän, että tiedätte kaikki perusteet hyvin, mutta mä otan tähän nyt muutamia perusasioita, koska mä korostan sitä, että biodiversiteetistä, kun me nyt puhutaan, niin me ei oltaisi tässä muutamia vuosia sitten oltu puhumassa biodiversiteetistä. Kaikki tietää, että me ollaan yhteiskunnassa ympäristöhaasteista, kun on puhuttu, niin on puhuttu erityisesti ilmastokriisistä, ja siitä puhutaan toki myös edelleen, ja se on tärkeää, mutta luontokato, me tiedetään, ollaan huomattu se, että se on nousussa kovaa vauhtia myös Suomessa tällä hetkellä. Eli viimeinen 5 vuotta, viimeinen 6 vuotta, silloin sen aikana on tapahtunut valtava käänne siinä. Nyt me puhutaan ilmastoasioiden rinnalla luontoasioista yhä enemmän, ja varmasti tullaan puhumaan niistä tulevaisuudessa. Tämä on ihan vain esimerkkinä, teille varmasti kaikille tuttu on toi maailman talousfoorumin viimeinen Global Risk Report, missä ekaa kertaa nyt ilmasto ja luontoaiheet oli 2 kärjen muodosti siinä. Ja tietysti tärkeää on se, että ne vielä linkittyy toisiinsa. Mun oma alani on biodiversiteettitutkimus. Mä tiedän, että mä en saisi mennä tähän, mutta mä menen siihen kuitenkin hiukan, mitä se biodiversiteetti on. Senkin se tiedätte suurin piirtein, mutta mä itse olen aika paljon ollut muuttamassa biodiversiteetin käsitettä, joten mä halusin hiukan aloittaa ennen kuin mä menen siihen tieteen vaikuttavuuteen, niin hiukan aloittaa siitä, millä tavalla mä näen biodiversiteetin. Jos mä puhun biologina, niin mä puhun aina geneettisestä monimuotoisuudesta, mä puhun lajien monimuotoisuudesta, mä puhun ekologisen monimuotoisuuden eri dimensioista. Ja se on ehkä se syy, minkä takia yhteiskunnassa on herätty luonnon monimuotoisuuteen vasta näin myöhään. Me tutkijatkin ollaan osattu tehdä luonnon monimuotoisuudesta hyvin vaikea asia ymmärtää. Eli kun me lähdetään sitä selittämään, niin me mennään itsekin sekaisin siinä. Ja sen takia me ollaan alettu esimerkiksi luontopaneelissa niin yhä enemmän käyttämään paljon yksinkertaisempaa määritelmää biodiversiteetistä. Eli biodiversiteetti tarkoittaa elämää sen kaikissa eri ilmenevissä muodoissa. Ja mä biodiversiteettitutkijana kanssa käytän määritelmää nykyään vaan. Se on helppo, se toimii lähestulkoon kaikkialla. Eli biodiversiteetti melkein on elämän synonyymi. Totta kai siinä on eroavaisuuksia. Ja sitten
toinen teema, mitä me ollaan kanssa selvennetty hiukan, on tämä luontokatoterminologia. Jos ajattelette vaikka suomalaista yhteiskunnallista keskustelua, niin meillä on metsäkato, luontokato, lajikato, kaikki nämä menee niin kuin rinta rinnan. Ihmiset on aika sekaisin siitä, mitä ne loppujen lopuksi tarkoittaa. Mutta luontokato, muistakaa, se tarkoittaa siis sitä, että kun luonnon monimuotoisuus köyhtyy, on siis millä tasolla tahansa, puhutaan sitten lajeista, puhutaan elinympäristöistä, luontotyypeistä, ekosysteemeistä, biosfäärin rapautumisesta, niin silloin, ja se tapahtuu ihmistoiminnan vuoksi, niin silloin puhutaan luontokadosta. Ja sitten kun homma on jatkunut pitkään, se on jatkunut itse asiassa jo 200-300 vuotta on tapahtunut luontokatoa, niin sen takia me puhutaan biodiversiteettikriisistä vähän samaan tyyliin, kun puhutaan ilmastokriisistä. Ja jollei me nyt lyödä jarruja pohjaan, niin sitten me ollaan vaarassa ajautua siihen 6. massasukupuuttoon. Ja suuri osa suomalaistutkijoista ajattelee, että me ollaan jo nyt siinä massasukupuutossa. Mä itse ajattelen hiukan positiivisemmin siitä, että me voidaan vielä se tilanne pysäyttää. Mutta mikä on tärkeää, on toi viimeinen tuossa. Eli ja siinä on tieteellä on kanssa aika paljon roolia. Eli tällä hetkellä niin edelleen meillä on yhteiskunnassa aika vaikea saada hyvää kokonaiskuvaa biodiversiteetistä. Mä uskon, että Ville esimerkiksi on ainoita suomalaisia, joilla on aika hyvä kuva kaikista biodiversiteetin eri osa-alueista ja siitä, mitä sille on tapahtumassa ja mitä pitäisi tehdä. Mutta sitten jos mä ajattelen ihan tavallista ihmistä, kun lähdetään lukemaan vaikka lehteä, niin kyllä biodiversiteettikenttä on tällä hetkellä todella sekava edelleen. Ja mä uskon, että meillä tieteellä ja erityisesti esimerkiksi tiedepaneelilla, luontopaneelilla, niin meillä on valtavan suuri rooli siinä, että me saadaan sanotettua uudella tavalla niitä teemoja, tuotua sitä yhä enemmän helpommin ymmärrettäväksi sitä aihepiiriä, joka loppujen lopuksi ei kuitenkaan ole ihan hirvittävän monimutkainen. Eli tuo kokonaiskuvan muodostaminen, niin se voi olla haastavaa, ja mä häpeilemättä itsekin sanon biodiversiteettitutkijana, että mullakaan ei sitä kokonaiskuvaa ole. Ja mä luulen, että meidän luontopaneelissakin se kokonaiskuva muodostuu vaan sen takia, että meillä on niin monien eri alojen tutkijoita paneelissa töissä. Eli älkää sitä tavallaan hätääntykö, jos tuntuu siltä, että teema on vaikea välillä. No, mitä sitten mikä se meidän rooli tieteessä on? Niin meillä on tietysti yliopistomaailmassa, tutkimusmaailmassa, meillä on 2 päätehtävää, ne on tutkimus ja opetus. Ne on ne, mitkä on jokaisen yliopiston strategiassa aina ne kaikista tärkeimmät, millä mennään eteenpäin. Mutta sitten meillä on 3. yhteiskunnallinen vaikuttaminen, ja se niin kuin sanottu, niin se on nousussa kovaa vauhtia. Mä oon ollut hillittömän ylpeä siitä, että tällä hetkellä esimerkiksi kaikki vaikuttavuuskurssit, tiedeviestintäkurssit, niin ne on aivan täynnä nuoria tutkijoita. Eli siinä on tapahtumassa todella iso murros, ja mä toivon, että se heijastuu myös auttaa poliittista päätöksentekoa tulevaisuudessa siinä, että yhä enemmän meillä on tutkijoita, jotka todella miettii sitä, että millä tavalla niiden tieteellisten tulosten lisäksi, niin millä tavalla me saadaan ne tieteellisten tutkimusten tulokset niin mahdollisimman hyvin yhteiskunnan käyttöön. Ja sitten tietysti meillä on täällä nämä tiedepaneelit, jotka sitten yrittää vielä sanottaa tätä kenttää toimia siinä rajapinnalla. Meillähän on Suomessa kolme tiedepaneeli, ilmastopaneeli, luontopaneeli, kestävyyspaneeli. Ne on kaikki vähän samanlaisia, mutta ne on kaikki vähän erilaisia. Eli ilmastopaneeli on tietysti, heillä on kaikista pisin historia ja hyvin näkyvä historia. Luontopaneeli on tässä nykymuodossaan, niin me ollaan toimittu vasta itse asiassa tämä ensimmäinen kausi. Eli luontopaneelikin on ollut olemassa, mutta se on ollut rakenteeltaan hyvin erilainen niiden edellisten kausien aikana. Ja sitten meillä on kestävyyspaneeli on 3., joka on sitten vielä hieman erilainen. Mutta nämä 3 paneelia nyt tekee työtä ja yrittää sanottaa sitä sanomaa. Luontopaneelin tehtävä tietysti on sanottaa se, että mitä on luonnolle tapahtumassa. Me tiedetään se, minkä takia luontokatoa tapahtuu. Me tiedetään suurin piirtein ne työkalutkin, mitä meidän pitää käyttää, jotta me saadaan luontokato pysäytettyä. Mutta sitten ehkä se kaikista tärkein juttu on myös siinä se, että mekin luontopaneelissa ollaan lähdetty hyvin paljon miettimään sitä, että korostetaan nykyään todella paljon myös sitä, millä tavalla luontokato vaikuttaa suoraan ihmiseen, millä tavalla se vaikuttaa suoraan meihin jokaiseen nyt ja tulevaisuudessa, meidän terveyteen, meidän hyvinvointiin, meidän talouteen ja meidän turvallisuuteen. Eli se on se kenttä, mitä sanotetaan tällä hetkellä. Mä avaan hiukan meidän paneelia teille, eli
Meillä on noin 15 jäsentä luontopaneelissa, itse asiassa tällä hetkellä hiukan vähemmän. Me ollaan täydentämässä paneelia toivottavasti nyt syksyn aikana parilla jäsenellä vielä. Meillä on kolme varapuheenjohtajaa ja puheenjohtaja, eli puheenjohtajana toimii Janne Kotiaho, joka on metsätutkija, ekologi taustaltansa. Sitten meillä on Liisa Kulmala, Ilmatieteen laitoksen tutkija. Hän on ensimmäisenä varapuheenjohtajana, mä oon toisena varapuheenjohtajana, eli mulla on taas enemmän niin kuin globaali näkökulma paneelissa. Ja sitten meillä on Kirsi Pauliini Kalli, joka on yhteiskuntatieteilijä ja kasvatustieteilijä, eli hän on ympäristökasvatuksen professori taas Tampereen yliopistossa. Eli siinä heijastuu jo se monitieteisyys aika upeasti tuossa meidän puheenjohtajistossa, ja sen lisäksi meillä on sitten nämä jäsenet, jotka edustaa sitten hyvin monia eri tieteenaloja. Et luontopaneelissakin meillä aika usein kuulee sitä, että me ollaan biologiporukka, mutta meillä on itse asiassa tällä hetkellä niin näkyy todella voimakkaasti myös ne tieteenalat, ja se tekee nimenomaan paneelista sellaisen, että me pystytään ottamaan kantaa hyvin monimutkaisiin asioihin. Meistä ei yksikään hallitse sitä kenttää, niin kuin sanottu, niin hyvin, mutta yhdessä me voidaan aina löytää niitä hyviä ratkaisuja, millä tavalla tuoda sitä tietoa sieltä eri tieteen aloilta yhteen. Mutta sitten mikä on tosi tärkeää, on se, että paneeli ei olisi mitään ilman meidän sihteeristöä. Eli meillä on ammattimainen sihteeristö, jota on vahvistettu nyt itse asiassa viime viikolla vielä lisää, eli Hanna Paulomäki pestattiin toiseksi koordinaattoriksi vielä eli meillä on 2 koordinaattoria, meillä on tiedekoordinaattori Outi Silverberg, joka pyörittää koko toimintaa, ja sitä kun me tehdään vaikka raportteja, mietintöjä niin varmistaa, että kaikki tulee lyötyä yhteen. Meillä on viestintäihminen Sanna Auter, joka jaetaan ilmastopaneelin kanssa, eli hän käyttää molempien paneelien viestintää tekee, ja sitten meillä on pääsihteerinä Olli Ojala ympäristöministeriön neuvos ympäristöministeriöstä. Mitä me tehdään, millä tavalla me yritetään sitä tieteen sanomaa tulkita, niin me tavataan kerran kuukaudessa. Meillä on aika pitkät kokoukset 3-4 tunnin kokoukset aina, jossa käydään niitä meidän yhteisiä asioita läpi. Puheenjohtajisto tapaa sitten 2 kertaa enemmän vielä kokouksissa, ja sitten meillä on erilaisia tilaisuuksia järjestetään. Millä tavalla me tuodaan sitä tiedettä päätöksenteon tueksi, niin me tietenkin saadaan lausuntopyyntöjä paljon, ja niihin me yritetään mahdollisuuksien mukaan aina tarttua. Ja siinä on erityisesti tällä meidän sihteeristöllä on valtava rooli, eli he kirjoittaa meille aina runkoja niistä ja tekee sen hyvin pitkälle sen työn, ja sen jälkeen katsotaan niitä aina paneelissa yhdessä. Eli kaikki ne lausuntopyynnöt, mitä me saadaan esimerkiksi valtioneuvostolta, niin niihin pyritään vastaamaan, ja me ollaan ehkä oltu semmoisia hiukan hikareitakin siinä, että usein nuo lausunnot meillä, niin ne on aika todella pitkiä, hyvin valmisteltuja, ja me ollaan ehkä enemmän saatu vielä poliitikoiltakin sitä viestiä, että voidaan myös tarvittaessa tiivistää, voidaan tarvittaessa tehdä myös lyhyempiä lausuntoja. Tärkeintä on se, että otetaan kantaa, tuodaan se tieteen sanoma, että aina ei tarvitse olla se romaani siellä valmistuneena. Meillä on valiokuntakuulemisia paljon, niitä on tietysti riippuen siitä, mikä se vuoden aika on, mutta esimerkiksi nyt tämä syksy on ollut todella tiukka, että meillä on paneeli osallistunut monena päivänä samaan aikaan moneen valiokuntaan, eli siellä on ympäristövaliokuntaa, on suurta valiokuntaa, talousvaliokuntaa, niin edelleen. Pyritään niihin aina kun kutsu tulee, niin lähettämään joku meistä. Siinäkin korostuu sihteeristön rooli. Siis ne valiokuntakuulemisetkin, ne on tutkijalle aika mielenkiintoisia erilaisia tilaisuuksia, mutta se sihteeristö, miten he valmistelee meidän jäsenet niitä varten ja briefaa, niin se on niin kuin äärimmäisen tärkeä homma. Me tehdään laajoja selvityksiä, ja nämä on tavallaan selvityksiä, joissa sekoittuu tiede ja muu toiminta. Eli meidän selvitykset, mitä tehdään, niin ne on aina tutkijoiden johtamia, eli meillä on tutkijatohtorit, postdoc-tason tutkijat, jotka palkataan johtamaan meidän laajempia selvityksiä, ja sen jälkeen he lähtee tekemään sitä työtä siten, että meillä on myös paneelista sitten jäsenet osallistuu siihen tavallaan niin kuin ohjausryhmän kautta siihen toimintaan. Me osallistutaan tietty aika paljon julkiseen keskusteluun tällä hetkellä. Luontopaneeli on
mun mielestä tosi näkyvä verrattuna niihin aikaisempiin, tällä hetkellä tosi näkyvä verrattuna niihin aikaisempiin kausiin. Ja sitten meillä on näitä erilaisia tapaamisia, eli nyt me ollaan esimerkiksi käyty eduskuntaryhmiä kaikkien puolueiden läpi. Huomennakin luontopaneeli on keskustaa menossa tapaamaan eduskuntatalolle, mihin itse en tällä kertaa pääse, mutta muut menevät. Meillä on erilaisia tilaisuuksia. Nyt meillä oli syksyllä esimerkiksi oli EEAC-kongressi, joka oli kaikkien eurooppalaisten tiedepaneelien yhteinen ympäristökongressi, joka mun mielestä oli aika menestyksekäs, ja se järjestettiin täällä Helsingissä. Eli tällä toiminnalla mennään ja yritetään tuoda sitä tieteen sanomaa sinne päätöksenteon tueksi biodiversiteetti- ja luontokatoteemoissa. Nyt tässä loppuvaiheessa niin mä ajattelin, että mä käyn nopeasti läpi. Meillä on uusin raportti tai mietintö, joka on nimenomaisesti tähdätty siihen, että siinä on meidän hallitusohjelmaviestit, aika selkeät viestit siitä, että miten me nähdään, mitä pitäisi tapahtua Suomessa, jotta luontokato saadaan pysäytettyä ja jotta saadaan luonnon tila kääntymään jopa positiiviseen suuntaan, eli siihen, että se olisi paraneva koko ajan, niin minkä tyyppisiä keinoja tarvittaisiin. Ja tämä on meidän uusin mietintö, joka se on ladattavissa, se on ihan luettavissa Luontopaneelin sivuilla, eli kohti luontoviisasta Suomea mietintö, ja tämä me julkaistiin kesäkuun lopussa, ja tämä on semmoinen työkalupakki, että tässä on noin sanotaan 50 erilaista toimenpidettä, isoja toimenpiteitä, pieniä toimenpiteitä, mitä pitäisi tapahtua, jotta luontokato saadaan pysäytettyä. Eli se on siellä, voitte käydä lataamassa, niin kuin kaikki nuo meidän raportit, niin ne on saatavissa ja kaikkien luettavissa tuo Luontopaneelin sivuilla. Mitkä meillä oli tärkeimpiä viestejä tässä? Yksi on se, että Suomi, me ollaan hyvässä asemassa siinä, että me ollaan luonnon tuntemuksen suurvalta. Ja se on usein semmoinen, mikä tässä yhteiskunnallisessa keskustelussa niin hämärtyy aika paljon. Ne olette varmaan huomannut, vaikka ennallistamassa asetuskeskustelussa, niin yhä enemmän koko ajan niin esimerkiksi uhanalaisuusselvityksiä, niin niitä yritetään ampua alas, mutta Suomi on ihan oikeasti, vaikka me ollaan pieni maa, niin me tunnetaan meidän luonnon monimuotoisuuden taso ja tila, niin me tunnetaan se yhtenä parhaiten koko maailmassa. Ja se johtuu siitä, että se tieto on kerätty valtavan kauan. Siis meillä on kymmeniä miljoonia eliöhavaintoja, jotka on tutkijoiden käytössä, kun tehdään vaikka uhanalaisuusarviointeja. Eli se tietomäärä on todella iso, ja me tiedetään se signaali sieltä ihan selkeä se, että valitettavasti Suomenkin luonto on viimeisten 10 vuosien aikana, niin se trendi on ollut koko ajan uhanalaistuva, eli koko ajan ollaan menty huonompaan suuntaan. Mutta toi, mikä on ehkä tärkeä siinä, että mekään tutkijat ei hirveän paljon, me otetaan aina välillä lehdistössä kantaa, tälläkin viikolla Hesarissa otettiin kantaa siihen uhanalaisuusarvioiden alas ampumiseen ja sanottiin vaan, että ne kestää kaiken asiallisen tarkastelun ja kritiikin. Eli se tietoaineisto siellä taustalla on niin iso, että me tutkijat ollaan valmiita seisomaan sen takana hyvin. Mutta sitten mikä on toinen tärkeä juttu, tämä oli ensimmäistä kertaa, kun Luontopaneeli niin sanoton kakkoskohdan, eli jos ajatellaan nyt näitä jo sovittuja tai valmisteilla olevia erilaisia strategioita, suunnitelmia siitä, millä tavalla luontokatoa pysäytetään EU:ssa tai Suomessa tai maailmanlaajuisesti, niin nyt alkaa se strategioiden kunnianhimon taso alkaa olla riittävä siihen, että jos nyt saadaan niitä toimeenpano myös menemään kunnolla eteenpäin, niin meillä on ihan oikeasti mahdollisuudet sen luontokadon pysäyttämiseksi. Eli se on ehkä semmoinen paneeliltakin semmoinen toivon kipinä siinä haluttiin heittää ihmisille, että tämä ei ole mahdoton tilanne, se on vaikea tilanne, mutta se on hoidettavissa. Ja sitten on tietysti tärkeänä viestinä edelleen toi, että luontokadossa ei ole kyse vaan ympäristöstä, vaan tuotiin hyvin voimakkaasti tuossakin kohti luontoviisasta Suomea mietinnössä esille sitä, että kuinka tärkeä asia tämä on kaikkien meidän ihmisten kannalta myös. No mitä meillä oli sitten muita tärkeitä viestejä, niin tätä jo Ville sivuskin jonkun verran, eli miten tiedeyhteisö on varoittanut luontokadosta. Tiedeyhteisö on varoittanut, kansainvälinen tiedeyhteisö on varoittanut luontokadosta noin 50 vuotta, eli tosi kauan aikaa.
70-luvun, 60-luvun lopulta, niin on silloin tullut ensimmäiset varoitukset siitä, että nyt mennään huonoon suuntaan. Ja sitten valitettavasti me ollaan aika pitkään eletty semmoisessa tilanteessa, että niitä Ville mainitsemia tavoitteita, niitä on asetettu, ja sitten kun niitä ei ole saavutettu, niin on aina asetettu uudestaan sen 10 vuoden päähän. Ja toisaalta se on ymmärrettävää, eli puhutaan tosi isosta asiasta, mutta nyt tietysti voimakkaasti nähdään se, että meidän pitäisi saada toi monimuotoisuuden trendi taas nousevaksi, ja me uskotaan siihen, että jos vaan toimeenpanoissa päästään eteenpäin riittävän tehokkaasti, niin se voi olla mahdollista. No mitä meillä on täällä niin kuin tärkeitä viestejä? Mä nostin tähän ihan muutamia vielä, mulla on reilu 5 minuuttia aikaa, niin tietysti yksi semmoinen tärkeä viesti, mikä meillä oli ja mitä me ollaan korostettu, on se, että luontopolitiikassa pitäisi päästä semmoiseen pitkäjänteisyyteen ja johdonmukaisuuteen. Et meillä on ollut välillä mennyt paremmin ja välillä sitten taas huonommin, mutta se on ollut aika tempoilevaa, eli vaikka luonnon suojeluun käytettävissä olevat varat, niin rahoitukset, niin ne on heitellyt aika lailla. Ja me nyt esitettiin vaan yhtenä ajatuksena, että jos esimerkiksi tuo luonnonsuojelun rahoitus pystyttäisiin sitomaan bruttokansantuotteeseen, niin silloin me saataisiin siihen se tempoilevuus pois ja pystyttäisiin keskittymään siihen toimintaan paremmin. Ja toi nyt on toi 0,5-1% bruttokansantuotteesta, se nyt on tässä raportissa, mutta se voi olla joku muukin prosenttiluku. Tärkeintä on se, että me saataisiin se tempoilevuus siitä pois. Me esitettiin myös näissä hallitusohjelman viesteissä, että me tarvittaisiin ilmastolain rinnalle, me tarvittaisiin luontolaki, joka olisi vastaavalla tavalla kuin ilmastolaki ja ilmastolain uudistus, niin tähtää siihen, että Suomesta saadaan hiilineutraali 2035 mennessä, niin vastaavalla tavalla niin luontolaki lähtisi sit valvomaan ja linjaamaan sitä, että se luontokato saataisiin pysäytettyä ja luonnon tila saataisiin positiiviseksi 2035 vuoteen mennessä. Ja sitten me esitettiin myös, että me tarvittaisiin luontopuolella myös tämmöinen keskipitkän aikavälin suunnitelma, vähän niin kuin ilmastopuolella on kaisusuunnitelma, niin vastaava tarvittaisiin luontopuolella. Meillä on, esitettiin aika paljon, tuotiin nyt esille myös lievennyshierarkiaa, sitä, että kaikissa keskeisissä laissa Suomessa niin olisi lievennyshierarkia luontohaitoille, eli pyrittäisiin tilanteeseen, jossa tietysti ensisijaisesti aina pyrittäisiin välttämään sellaista toimintaa, joka aiheuttaa luontohaittaa, eli lisää sitä luonnon köyhtymistä, luontokatoa, jollei sitä pystytä tekemään, niin sitten lievennetään niitä vaikutuksia, ja jollei sitä pystytä tekemään, niin sitten kompensoidaan tai ylikompensoidaan niitä luontohaittoja. Me esittiin myös luontohaittamaksua, eli tämmöinen aiheuttaja maksaa -periaatetta siihen, että jos toiminta, joka aiheuttaa luontohaittaa, edistää luontokatoa, nopeuttaa sitä, niin siihen tulisi aiheuttaja maksaa -periaate käyttöön. Ja sitten tietysti, mikä on iso juttu esimerkiksi yrityksille, on se, että millä tavalla he pystyvät seuraamaan sitä aiheuttamaansa luontohaittaa. Se on iso juttu, se ei ole helppo juttu yrityksille. Mä tiedän, että tällä hetkellä yrityksissä kuohuu todella paljon siihen, millä tavalla näitä asioita voidaan lähteä mittaamaan ja pitämään kirjaa, mutta se on semmoinen haaste, mihin me nähdään voimakkaasti, että siihen pitäisi pystyä pian tarttumaan, ja siihen on olemassa tai kehitteillä tällä hetkellä hyvin paljon näitä erilaisia menetelmiä. Esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa, LUT-yliopistossa mietitään hyvin voimakkaasti, Turun yliopistossa myös, niin sitä, millä tavalla luontohaittoja pystyttäisiin arvioimaan. Sitten oli tietysti metsäkysymykset, oli yhtenä, mitä nostettiin, ja tässä mikä me ollaan jo aikaisemmin esitetty, niin tämmöinen maakuntakohtainen suojelumalli, eli nyt kun meillä on EUn suojelutavoitteet 30/10, niin millä tavalla niitä pitäisi Suomessa kohdentaa, niin me esitettiin, että maakunnat olisi ne taso, jolla niitä voitaisiin lähteä miettimään, että jokaiselle maakunnalle annettaisiin tavoite siitä. Siltä vain pystyisi varmistamaan se, että kaikki erilaiset elinympäristötyypit, kaikki lajit, on ne sitten eteläiseen Suomeen erikoistuneita tai pohjoisempaan, niin ne pääsis suojelun piiriin. Sitten on tietysti metsänkäsittelymenetelmiin, niin jatkuva kasvatus on tietysti yksi semmoinen, mistä me ollaan tehty myös erillinen mietintö, joka on löydettävissä Luontopaneelin sivuilta, niin me nähdään, että sitä pitäisi tietysti metsänkäsittelymenetelmiä pitäisi myös miettiä ja ottaa avohakkuiden rinnalle sitten, tai niitä korvaamaan, niin näitä esimerkiksi jatkuvan kasvatuksen menetelmiä, joiden osuus on tällä hetkellä vielä hirvittävän pieni.
Ja sitten yksi, mikä me otettiin myös ekaa kertaa nyt luontopaneeli, vaikka me ollaan Suomen luontopaneeli, niin me otettiin globaali vastuu. Eli Suomessakin ehkä yhteiskunnallisessa keskustelussa ja poliittisessa keskustelussakin tulee aika usein se lausahdus, että Suomella on erityisvastuu Suomen luonnon monimuotoisuudesta. Ja niinhän se toki on, mutta samanaikaisesti niin luontopaneeli katsoo voimakkaasti, että meidän pitää myös ymmärtää se, että kaikki ne päätökset, mitä me tehdään täällä, niin vaikuttaa myös globaalisti. Ja vastaavalla tavalla kuin ilmasto, niin luonnon monimuotoisuus ei tunne myöskään valtioiden välisiä rajoja. Eli globaali vastuu ja siinä olevat työkalut sitten, on ne sitten luonnon tuhonnan kansainvälistä kriminalisointia tai oikeusvaltiokehityksen tukemista, kehityspolitiikan keinoja niin edelleen, niin ne on tärkeitä. Tässä on ehkä välittyy myös semmoinen, mitä me ollaan hyvin paljon nostettu luontopaneelien ja tieteen viestinä, on myös se, että luontokato on myös ihmisoikeuskysymys. Että jos ajattelee, että luontokato on meille vakava juttu täällä, mutta valitettavasti niin luontokato, niin se heijastuu eniten maailman köyhimpään väestönosaan sitten vielä. Eli sen takia meidän pitää myös niin kuin kantaa se globaali vastuu ja miettiä sitä, että millä tavalla me turvataan heidän elämää, jotka todella joutuu luontokadon jalkoihin hyvin voimakkaasti tulevaisuudessa ja ovat jo joutuneet. Ja sitten meillä on paljon muita työkaluja. Mä laitoin tuohon nyt vaan, siellä on ylikulutuksen hillintää. Totta kai se on luontokadossa niin yksi tärkeimmistä asioista, mitä meidän pitää miettiä. Sitä nyt mietitään vaikka siinä Biodifully-hankkeessa, niin siellä on se, että millä tavalla me voidaan kulutusta hillitä. Siellä on maatalouden käytäntöjä, vesikysymyksiä, kestävää yhdyskuntarakennetta, sitten millä tavalla kaupunkien vaikka vihersuunnitelmia pitäisi tehdä, jotta luontokato saataisiin pysäytettyä. Eli nämä on kaikki siellä luettavissa ja käykää lataamassa, tutustukaa siihen. Se on aika helposti luettavissa oleva 20-sivuinen raportti ja se on semmoinen työkalupakki, mistä löytyy hyvin paljon eritasoisia toimenpiteitä. Näin, kiitos. Tulipa tumma toi loppukuva, mutta mun lempislogani, Ville on sen kuullut 1 000 000 kertaa, mutta luontokadon pysäyttäminen ja elämän suojelua. Mun mielestä se on sellainen, että jos me se muistetaan hyvin, niin kaikki menee hyvin. Mun on pakko, kun mä oon eläintieteilijä, niin mun on pakko näyttää teille yksi kuva vielä, laittaa lopuksi tuonne eläin. Se ei näkyy nyt vähän huonosti, mutta tämän takia tätä luontokatoa pysäytetään. Siis jokainen laji on mielenkiintoinen. Mä otin tämän sen takia, että toi on laji, joka sai vasta viime viikolla nimensä Creacrura alpahuaja, yksi näistä meidän uusimmista lajeista, joka on kotoisin maailman monimuotoisimmalta sademetsälaikulta, joka on tuhoutumassa tällä hetkellä hyvin nopeasti. Mutta semmoisena muistutuksena vaan, minkä takia me elämää suojellaan. Elämä on kaunista. Hyvä, kiitoksia. Saa taputtaa. Hyvä. Joo, Ilari on niin vaikuttava puhuja, että siihen sopii taputukset päälle. Meillä on enemmän yleisöä siellä etänä, mutta jonkun verran täällä paikan päällä, niin mä en tiedä millä menetelmällä me ajateltiin, että etänä on mahdollisuus, eli sulla on siellä, eli jos haluaa esittää chatissa kysymyksen, niin me saadaan täältä ne esitetty Ilarille, eli etänä osallistujat, niin voitte esittää chattiin kysymyksen ja me annetaan sitten mahdollisuus sitten ne esittää täällä. Ja haluatko joku teistä esittää kysymyksen Ilarille? Mullakin on mielessäni pari kysymystä. Käydään sitten lopuksi semmoinen pitempi keskustelu, kun kaikki puheenvuorot on ollut, mutta mä ymmärsin, että sä voit jäädä loppuun asti. Joo, kyllä. Muutama kysymys juuri nyt luontopaneelin ja Ilarin alustuksen osalta, niin onko kysymyksiä? Jollei ole, niin mä voisin... No ole hyvä, aloita sä ensin. Joo, kiitos. Tosi mielenkiintoista alustuksesta. Mietin silleen, että minkä verran luontopaneeli tekee yhteistyötä tai teette sitä niin kuin ilmastopaneelin kanssa. Ja sitten toisaalta, että näet sä, että suunnitellut ilmastotoimet tai tehdyt, että tukeeko ne sitten taas näitä biodiversiteettiasioita ja onko siellä niin kuin tarpeeksi yhteistyötä? No, sanotaan, että se yhteistyö on kehittymässä. Et ilmastopaneeli ja luontopaneeli on ehkä näistä 3 tiedepaneelista kuitenkin lähimpänä toisiaan, eli kaikista samankaltaisimpia. Ja meillä on tietyissä kysymyksissä, esimerkiksi metsäkysymys on just semmoinen, missä paneelit tekee hyvinkin paljon yhteistyötä. Eli se keskusteluyhteys on, meillä on jonkun verran on myös tämmöisiä puheenjohtajistojen yhteisiä
kokouksia, joissa käydään niitä päivänpolttavia asioita läpi. Ja tietysti se meidän niin kuin sekä ilmastopaneelin että luontopaneelin niin tärkeä viesti on aina se, että kaikkien niiden toimenpiteiden, mitä me lähdetään suunnittelemaan, mitä me mietitään, niin niiden pitäisi tukea sekä sit ilmastopuolta, luontopuolta molempia, eli yhä enemmän tuodaan esille myös niin kuin meidän kansainvälisten emo-organisaatioiden, eli IPCC:n ja IPPESin, eli hallitusten välisten ilmasto- ja biodiversiteetti-, ekosysteemipalvelupaneeleiden niin yhteistä raporttia, joka tuossa viime vuonna tuli, joka nosti yhä enemmän sitä, että ilmasto- ja luontoasioista pitäisi puhua samanaikaisesti. Minä ja Elari ajatellaan aina ihan samalla tavalla. Mä kaivoin niin tässä IPPESin ja IPCC-raportin tässä esille ja ajattelin puhua siitä, mutta sä sanoit sen. Eli viime 2021 kesäkuun 10. päivä julkaistiin tämä näiden molempien niin kuin globaalitason asiantuntijaryhmien yhteistyö niin kuin ilmastokriisin ja luontokadon niin kuin välisistä yhteyksistä ja myös politiikkasuosituksia niiden ratkaisemiseen yhdessä. Tämä on musta ollut niin kuin näin poliitikkona nähnyt myös, että tämä on ollut uutta verrattuna 10 vuoden takaiseen ilmastokeskusteluun, että nämä nähdään yhä enemmän yhdessä, ja sitten toisaalta jos miettii vaikka Suomessa tehtävää politiikkaa, että meillä niin kuin maankäytössä on selkeästi poliitikoilla vaikeuksia hyväksyä, että ilmastopolitiikka edellyttää myös niin kuin maankäyttöön sellaisia muutoksia, että pitää miettiä tätä ekologista kestävyyttä, että välillä niin kuin kuuluu yhä näitä puheenvuoroja, että hakataan vain enemmän puita ja korvataan sillä fossiilisia polttoaineita, niin valitettavasti se ei ole ihan niin helppoa, koska silloin me voidaan mennä ojasta allikkoon myös niiden hiilinielujen osalta, eli jos ylihakataan puustoa, niin se voi johtaa siihen, että puuston kasvu ei korvaa sitä poistumaa, että hakkuuthan aina vähentää nieluja. Tämä on tämä niin kuin ilmaston puolen perustotuus, mutta toki kasvavaa metsää tarvitaan sitten sitomaan nieluja, mutta sitten taas luontokadon kannalta tämä niin kuin jännite korkeiden hakkuumäärien ja luontoarvojen ylläpitämisen osalta on niin kuin ilmiselvästi aika kova. Niin mä ajattelin sun kysymyksen jatkoon vielä kysyä sulta, että miten sä näet, kun tämä metsäkysymys Suomessa nousee niin voimakkaasti esille. Mä tiedän, että se ei ole sun tutkimusalaa, vaan Janne Kotiahon, mutta noin niin kuin Amazoninkin sademetsää tutkineena, niin eikö meillä kuitenkin velvollisuus pystyttää Suomessakin sovittaa yhteen, kun me sitten samaan aikaan ollaan hirveän huolissaan vaikka Amazonin metsäkadosta ja luontokadosta, niin Suomessa jotenkin tämä on vähän niin, että poliitikkona mä oon havainnut sitä, että tyypillisesti ihmiset haluaa suojella luontoa siellä, missä itse eivät halua, tai ainakin poliitikot. Että ollaan kauhuissa, että miksi tiikeri kuolee sukupuuttoon Intiassa, mutta sitten Suomessa monet ei ole valmiit näkemään sitä, että meidänkin pitää muuttaa toimintaa. Nimenomaan. Joo, ja kyllä metsäkysymys niin kuin meille Suomessa on niin kuin todella voimakas näyttö siitä, että kuitenkin jos ajatellaan vaikka uhanalaisia lajeja, niin niistä kuitenkin se hyvin suuri osa niin on metsälajeja, eli kyllä ne toimenpiteet, mitä me suomalaisille metsille tehdään, niin ne on todella isoja siinä, että millä tavalla me luontokatoa pystytään pysäyttämään. Eli metsät on meille tärkeitä ja 3/4, mitä Suomen pinta-alasta 3/4 on metsien peitossa, 9% on talouskäytössä ja eniten uhanalaisia lajeja on nimenomaan metsäelinympäristöissä. Eli kyllä se kertoo siitä, kovaa kertomusta siitä, että ne toimenpiteet, mitä siellä tehdään, niin ne on tärkeitä. Jep, eli kun Suomessa sanotaan, että meillä on luontoa hyvin paljon, sitähän meillä kyllä on, mutta sen tila on aika huono, ja tuosta niin kuin yksinkertaisesta laskumatematiikasta voi esimerkiksi laskea suoraan sen, että yli puolet Suomen pinta-alasta on talousmetsiä, eli hakkuiden piirissä, niin se on aika kova osuus, ja se on melko intensiivistä Suomen niin kuin, talousmetsien käyttö myös. Että ei ole mitenkään kohtuutonta, että myös sillä puolella aletaan miettiä vaikka jatkuvapeitteisen kasvatuksen roolia, pesimärauhaa linnuille, eli koska hakataan, miten lahopuun määrää lisätä ja tämän tyyppisiä asioita, koska niillä on tosi iso vaikutus sille luonnolle, vaikka sitten sitä niin kuin metsätaloutta halutaankin kehittää ja myös sitä puuta halutaan hyödyntää raaka-aineina, niin esimerkiksi jatkuvasta kasvatuksesta, muun muassa näistä teidänkin selvityksistä ilmenee, että jatkuvapeitteisen kasvatuksen puuntuotanto ei välttämättä ole sen huonompaa kuin avohakkuuvaltaisen, mutta ne ympäristöhyödyt on usein hyvin merkittäviä. Kyllä, juuri näin. Ja tuossakin jatkuvan kasvatuksen raportissa, mikä löytyy Luontopaneelin sivulta, niin siinä on itse asiassa rinnakkaisena raporttina on myös talousraportti, eli missä on käyty sitten vielä niin kuin talousihmisen kautta, itse asiassa paneelin ulkopuolisen asiantuntijan kautta, niin ollaan käyty sitten vielä niitä talouskysymyksiä läpi, eli se kannattaa kyllä
käydä molemmat lukemassa. Ja näihin raportteihin vielä, kun Villekin nosti näitä IPCC ja IPCC-raportteja, niin mä annan teille vinkin. Nämä raportit on usein aika tosi laajoja, että jos ajattelette vaikka Dasguptaa tai IPCC ja IPCCtä, niin tutkijavinkki, niissä on hirveän hyvä ne medialyhennelmät, eli ne kun lukee hyvin, niin sit voi melkein sanoa, että on lukenut koko raportin. Täytyy sanoa, että mä luen ne aina. Että kun tulee nämä uudet raportit, niin mulla ei Joo. yleensä aikaa lukea koko raporttia. Mä luen Nimenomaan, tämän mediatiivistelmän ja sitten sieltä mä oon silleen, että hei, tämä mua kiinnostaa, kuultaanpas tästä lisää. Ja sitten mä kaivan sen sieltä koko raportista. Että se on niin kuin aina tosi hyvä tapa tutustua näihin, koska ihan kaikkea ei kukaan ehdi lukea. Niin siitä saa hyvän yleiskuvan siitä, Kyllä, mitkä ne juuri politiikkasuositukset yleensä on. Juuri näin. Onko vielä kysymyksiä? Jollei ole, niin voidaan siirtyä seuraavaan puhujaan. Siellä oli vielä yksi kysymys. Päästetään se vielä. Odota mikrofonia vielä. Eli meinasin sanoa, että en tiedä tästä aiheesta juurikaan mitään. Mutta Twitteriä seurailen ja sen perusteella sitten ihmettelen asioita. Niin mä kysyisin sitä, että kun Twitterissä tuli tänään luettua, että oli samassa yhteydessä Marinin joku nukahtamisjuttu, että kun Marin kesällä nukahti eikä huolehtinut näistä asioista, niin siinä väitettiin, että laskentatapa on niin kuin muutettu siihen Suomen metsien käytölle. Sen takia on saatu niin kuin siitä metsien käytöstä nyt erilaisia tuloksia. Niin onko jotain nyt muuttunut siitä? No, mä tiedän, mistä sä puhut, niin mä voin vastata. Sä voit täydentää, Joo. koska tämä on sitä hiilinielulaskentaa, eli enemmän sitä ilmastopuolta, mutta jos sä haluat jatkaa mun kommentista, niin voit jatkaa. Eli tosiaan Suomessa arvioidaan sitä, että kuinka paljon meidän maankäyttö, eli ihmisen muokkaama maankäyttö, siihen lasketaan meidän metsien käyttö, meidän niin kuin luontoarvoltaan niin kuin pois luonnontilasta siirretyt suot, siihen lasketaan meidän maataloustuotanto, muu kaupunkimaisenkin maankäyttö, että miten tässä ihmisen muokkaamassa maankäytössä, niin kuinka paljon se maaperä ja se maa sitoo hiiltä ja kuinka paljon se aiheuttaa hiilidioksidipäästöjä, niin perinteisesti Suomessahan metsät on niellyt hiiltä niin paljon, eli imeneet hiiltä maaperään, että Suomen maankäyttösektori on ollut ihan merkittävä hiilinielu, noin 20 miljoonaa tonnia vuositasolla, historiallisesti jopa enemmän. Nyt viime vuonna uudet tilastot osoitti, että metsien hiilinielu on romahtanut niin alhaiseksi, vain 6 miljoonaa tonnia, 6,7 miljoonaa tonnia muistaakseni vuodessa, että se koko maankäyttösektori siirtyisikin hiilipäästön lähteeksi, eli mentiin 2 miljoonaa tonnia miinuksen puolelle, eli aiheutetaan päästöjä Suomen maaperän käytöllä tai maankäytöllä, kun ennen me ollaan oltu siellä noin 20 miljoonan tonnin nieluissa, ja se metsien muutos on siinä isoin. Niin, tämä on tätä tyypillistä politiikkaa, että ne poliitikot, jotka eivät halua edes tehdä ilmastopolitiikkaa tai luontopolitiikkaa, niin vaan niin kuin röyhkeästi kiistää luvut. On totta, että siellä on tehty tietty laskennallinen tarkistus, mutta kun Luonnonvarankeskuksen tutkijoilta kysyy, että kuinka iso merkitys tällä laskennalla on tähän romahtaneeseen nieluun, niin he sanoivat, että ei kovin suuri. Eli se, mitä siellä on tehty, on niin kuin hiilinieluarvioinnit aina niin kuin päivittyy, koska ne tavallaan niin kuin perustuu arvioituun puuston kasvuun. Että kuinka paljon puusto Suomessa kasvaa ja siitä lasketaan se nielu, niin sitten niitä päivitetään määräajoin ja siihen liittyy tämmöistä metodologista täsmentämistä ja tarkentamista. Mä tiedän tämän hyvin, koska mä oon Europarlamentin hiilinieluraportoija, eli mä teen juuri niitä sääntöjä niihin tuleville vuosille, että kuinka tarkkaan ne pitää raportoida. Niin tietenkin hyvä, että ne tiedot täsmentyy, ja se täsmennys viedään sitten läpi historiaa, eli tosiasiassa Suomessa puusto on viime vuosina kasvanut vähemmän kuin me etukäteen ajateltiin, mutta sekin on osin, että siis mittaustapa siinä tietenkin muuttuu, kun sitä korjataan siihen toteutuneeseen pohjautuen ja se tieto täsmentyy, mutta se, miksi puusto kasvaa vähemmän kuin aikaisemmin ajateltu, niin todennäköinen selitys sillekin on se, että hakkuukierto on lyhentynyt, on hakattu metsiä nuorempina, ja näin ollen tämäkään ei ole niin sanotusti metodologinen muutos tai laskentatavan muutos, vaan aiheutettu muutos puuston kasvussa hakkaamalla niitä niin paljon. Mutta tosiaan se niin kun, puusto kasvaa Suomessa hitaammin kuin me luultiin vielä vähän aikaa sitten.
mutta sekin on niin kuin todellisessa luonnossa tapahtuva todellinen verifioitu muutos, joka on seurausta meidän toiminnasta. Se ei ole vain mitään keksittyä matematiikkaa. Eli ne, jotka sanoo, että laskentatavan muutos, romahdittu suomalainen hiilinielut ovat 100% väärässä, eivät ymmärrä tätä asiaa tai tarkoituksella vääristelevät. Suomen hiilinielut ovat laskeneet, koska meidän puusto kasvaa hitaammin kuin me luultiin, ja me hakataan sen lisäksi sitä vielä enemmän kuin me ajateltiin muuten, että me oltaisiin hakattu. Ja kyllähän täällä jotain pitäisi tehdä. Eli nyt pitäisi sitten, niin kuin jos hallitus tavoittelee 2035 Suomen hiilineutraalisuutta, niin se mitä pitäisi nyt tehdä on se, että meidän pitäisi tunnistaa, että hiilinielujen ylläpitäminen ja kasvattaminen on niin kuin olennainen osa maankäyttöpolitiikkaa, eikä vain joku juttu, mikä me lasketaan sen toteutetun politiikan päätteeksi joka vuosi. Tähän mennessä maa- ja metsätalousministeriö ja puolueesta esimerkiksi keskusta on suosittanut sellaista toimintaa, että tehdään ihan kaikkea niin kuin ennenkin, ja sitten lopuksi vaan lasketaan se ja selitetään se parhain päin. Et meillä ei ollut varsinaisesti mitään nielupolitiikkaa, niin se mitä ilmastopaneeli vaatii on se, että meidän pitäisi tehdä sellainen politiikka, jos me mietitään, että miten puusto kasvaa paremmin, miten luonto voi paremmin, ja miten ne nielut voisivat kehittyä myönteisemmin, niin että puustoa voi kuitenkin niin kuin hakata, että sitä voi hyödyntää. Kukaan ei ole sitä kyseenalaistamassa, mutta vaan se, että miten se tehdään niin, että nämä kaikki 3 asiaa, ilmasto, luonto ja sit puun käyttö, olisi balanssissa paremmin keskenään. Mutta sä voit jatkaa tästä. Se oli erinomainen vastaus. Ei täydennettävää. Joo, siinä mentiin sinne nielupuolelle, niin sen takia anteeksi, mä halusin vastata, koska se on niin sanotusti mun tonttiani. Mutta musta se on niin kuin esimerkki vaan siitä, että kuinka helppo tällä niin kuin ilmasto- ja luontoteemassa on niin kuin sumuttaa ihmisiä olemaan niin kuin ajattelematta, että meidän tavassa käyttää maata hyväksi taloudellisesti olisi jotain muutettavaa, kun kaikkea vaan niin kuin röyhkeästi väitetään, että ei tuossa oikeasti ollut mitään ongelmaa, että me vaan vähän laskettiin asiat uusiksi. Kun tosiasiassa sen laskentatavan uusiminenkin perustui siihen, että se, mitä me ollaan tehty meidän metsille, oli heikentänyt metsien tilaa enemmän kuin me oltiin aikaisemmin laskettu. Näin. Mutta me kiitetään tässä vaiheessa Ilaria ja päästetään Paloma Hannonen puhumaan seuraavaksi, eli me voidaan vaihtaa tuonne taas myös se alkukalvo, jossa oli nämä puheenvuorojen otsikat. Mä en muista sun otsikkoa, mutta sä osaat varmaan itsekin sanoa sen. Eli me mennään Luonnonsuojeluliiton näkemyksistä siitä, mitä Suomen luontopolitiikalle pitäisi lähivuosina tehdä. Ja jos sulla on myös jotain kalvoja esitettäväksi, niin ne varmaan saadaan esille. Ole hyvä, Paloma. Kiitos Ville. Joo, on tosiaan Hannosen Paloma, ympäristöpäällikkö Suomen Luonnonsuojeluliitosta, ja mua pyydettiin puhumaan Suomen luontopolitiikan sokeista pisteistä. Sen voisi tiivistää aika lyhyenkin kannanottoon, mutta on ehkä hieman pidemmälle sitä avannut nyt kuitenkin näissä mun kalvoissa. Kuultiin äsken luontopaneelista ja siitä, miten se toimii tieteen ja politiikan rajapinnassa, ja ajattelen, että Luonnonsuojeluliitto luonnon edunvalvojana toimii tavallaan samassa rajapinnassa, mutta hieman erilaisilla ehkä viestinnän painotuksilla ja viestinnän sävyillä. Eli vaikka me ollaan etujärjestö, niin me puolustetaan niiden etua, joilla ei itsellään ole vaaleissa ääntä eikä suurta lompakkoa. Eli tiedepohjaisesti toimitaan ja valitaan esimerkiksi meidän omat prioriteetit ja politiikkasuositukset seuraavaa hallituskautta ajatellen. Aloitan siitä, miten tällä hallituksella on mennyt tai miten tällä vaalikaudella on mennyt ajatellen tätä luontokadon pysäyttämistä, ja sitten kerron meidän tavoitteesta seuraavalle vaalikaudelle ja seuraavalle hallitukselle. Meillä Luonnonsuojeluliitosta tulee joka hallituksesta semmoinen puolivälianalyysi, missä katsotaan, että missä mennään ja mitä pitäisi vielä tapahtua. Se on vähän pidempi kuin mihin nyt tässä menen, ja se on meidän nettisivuille julkaistu jo tästä hallituksesta, ja hallituskauden lopussa julkaistaan sitten semmoinen koko hallituskauden analyysi, ja annetaan yleensä semmoinen kouluarvosana vielä istuneelle hallitukselle siitä työstä, mitä ne on tehnyt. Paitsi tähän luontopolitiikkaan liittyen, niin sitten muuhun politiikkaan, ympäristöpolitiikkaan liittyen, muun muassa ilmastoihin tai kaivosten ja muun teollisuuden ympäristöpäästöihin liittyen. Sitä voi sitten odotella tuossa hallituskauden lopussa. No, nämä tässä oikeastaan tulikin jo liittyen siihen, että mitä meillä tapahtuu Suomessa ja EU:ssa
ja myöskin globaalisti. Eli me on Suomessa ihan kansallisesti annettu lupaus siitä, että me pysäytetään luontokato vuoteen 2030 mennessä. Ja niin kuin tästä kuultiin, niin se lupaus on jo annettu vuoteen 2010 ja 2020 ne vuodet on tullut, riittävästi ei ole tehty ja sitä vuotta on aina siirretty eteenpäin. Ja nyt meillä kyllä on niin kuin iso odotus siihen, että nyt tämä asia otetaan tosissaan ja vihdoin pistetään prioriteetiksi kaikissa ministeriöissä, kaikissa puolueissa, hallitusneuvotteluissa riippumatta siitä, mitä puolueita siellä istuu. Tämä on niin kuin pakko hoitaa nyt kuntoon. Ja ehkä itse olen sitä koulukuntaa, joka niin kuin, ajattelee, että olemme jo keskellä sitä massasukupuuttoaaltoa, jos vertaa tätä nykyistä sukupuuttovauhtia siihen ns-luonnolliseen taustasukupuuttovauhtiin, joka toki on niin kuin, arvio, mutta vauhti tällä hetkellä on suuren suuri verrattuna siihen ikään kuin luonnolliseen sukupuuttovauhtiin, ja se on ihmisen aiheuttamaa. Kansallinen uusi biodiversiteettistrategia on parhaillaan valmistelussa. Se katsoo vuotta 2030. Siinä ehkä, niin kuin tuossa äskeisessä kalvosarjassa nähtiin sellainen kuva, missä se tavallaan montun pohja siinä luontokadossa saavutetaan vuoteen 2030 ja sitten ollaan siellä luontopositiivisuuden puolella vuonna 2035. Niin tästä tietysti meillä on ehkä toivotaan, että kunnianhimo olisi hieman suurempi, eli oltaisiin siellä luontopositiivisuuden puolella vuoteen 2030 mennessä. Ja se on itse asiassa se, mitä Suomi ajaa kansainvälisessä osapuolikokouksessa tuossa joulukuussa Montrealissa. Ja siinä tässä Suomen omassa politiikassakin on, sanotaanko, pienoinen ristiriita, että kansainvälisellä areenalla ajetaan jotakin ja sitten omassa strategiassa ei ihan uskota siihen tavoitteeseen kuitenkaan. No miltä nyt näyttää tuon tavoitteen saavuttamisen kannalta tässä vuoden 2022 lopussa? Ihan lyhyesti samoja asioita, mitä tuossa äskenkin tuli. Uhanalaisuusvauhti kiihtyy. Uhanalaisten lajien osuus kaikista lajeista kasvaa hälyttävää vauhtia Suomessa. Se on tuossa vuonna 2019 lajien uhanalaisuusselvityksessä ollut 11,9, kun vuonna 2010 se on ollut 10,5. Näitä uhanalaisuusselvityksiä tosiaan on tehty useita vuosikymmeniä, eli näistä saa jo ihan hyvää suuntaa siitä, että mihin päin ollaan niin kuin menossa. No missä on eniten uhanalaisia lajeja metsissä? Selvästi. Ja tämän aiheuttaa suurin yksittäinen uhanalaisuuden aiheuttaja Suomessa on metsätalouden aiheuttamat rakennemuutokset metsissä. Liittyy metsien ikärakenteen muutoksiin. Metsät on paljon nuorempia kuin mitä ne aikaisemmin oli. Liittyy muun muassa siihen, mistä Ville äsken sanoi, eli hakkuukierto on lyhentynyt muun muassa vuoden 2014 metsälain uudistuksen seurauksena. Lahopuuta on huomattavasti vähemmän kuin mitä luonnonmetsissä, kun puhutaan, että se kasvaa tai vähenee mediassa, niin puhutaan siis prosentin kymmenyksistä tai prosenteista, kun sen pitäisi olla niin kuin 10-kertainen siihen nähden, mitä se tällä hetkellä on esimerkiksi Etelä-Suomessa. Ja luontotyypit eivät myöskään voi kovin hyvin, eli tässä näkyy valtakunnallisesti tai niin kuin koko Suomen mittakaavassa vihreällä olevat prosentit on, niin kuin, että voi hyvin ja mitä punaisemmaksi mennään, niin sitä heikommin menee ja esimerkiksi metsissä menee, kuten huomaatte, niin melko lailla heikosti. No, mitä tällä hallituskaudella on tapahtunut hyvää? Erityisesti annamme kiitosta sille, että luonnonsuojelun rahoitus sitä korotettiin tosi reippaasti. Se on nyt noin 100 miljoonaa euroa vuodessa. Siihen on laskettu mukaan sekä Itämeren suojelua, vesistön suojelua, vanhojen metsien suojelua, soiden suojelua, perinnebiotooppien ennallistamista ja niin edelleen. Tämmöinen esimerkiksi uusi Helmi-ohjelma, jossa tosiaan näitä kaikkia koordinoidaan, niin se on valmistunut. No, Metsähallituksen luontokohteiden korjausvelkaa on kurottu jo umpeen, eli tätä retkeilykohteiden rakenteiden korjaamista. Sallan kansallispuisto on perustettu, se on tosi hieno asia. Se myös on tämmöinen ikään kuin imago-etu luonnonsuojelulle, koska kunnat usein haluaa kansallispuistoja alueelleen ja se tuo myös ihan sitten aluetaloudellisia hyötyjä. No, luonto- ja ympäristökasvatus sai lisärahaa ja ympäristöjärjestöt on myös saanut lisärahaa. Mehän ollaan vähän sellaisia vallan vahtikoiria tässä ympäristöpolitiikan saralla, eli meidän toimiala on myös tiedon avoimuus ja sen tiedon jotenkin helpoksi
luettavaksi tehtävä. Eli kun tieto on usein ripoteltu vähän sinne tänne, niin me sitten kootaan sitä tietoa ja saatetaan sitä ihmisille. No, hallitustoimien miinukset. Tokihan tässä on vielä usea kuukausi aikaa korjata näitä toimia, jos hallitus haluaa. Ilmastotoimet on ollut riittämättömiä tähän asti, niin kuin tässä on sanottu, hiilinielut on romahtanut ja nyt näyttää siltä, että se Suomen tavoite hiilineutraalisuuteen vuoteen 2035, sitä ei saavuteta, ellei tehdä merkittäviä lisätoimia joko täällä maankäyttösektorilla tai sitten muilla ilmastopolitiikan sektoreilla. Ja sitten ollaan oltu aika pettyneitä siihen, miten turvetta on kohdeltu energiapolitiikassa. Me ymmärretään se, että tämä talvi, tuleva talvi ja seuraava talvi on aika kinkkisiä noin niin kuin energia- ja lämpöpolitiikan kannalta, mutta politiikkapäätöksiä pitää pystyä tekemään vähän pidemmällä aikajänteellä, eli ei tehtä sellaisia pysyviä ratkaisuja, jotka sitten vaikka pitkittää turpeen käytöstä luopumista. Sitä toivottaisiin vielä hallitukselta. No, vesilain uudistus, joka on tosi oleellinen, se näyttää, että se venyy hallituskauden yli, vaikka se piti tulla tällä hallituskaudella. Eduskunnan kannat uhanalaisten eläinten metsästämiseen ja Saimaan kalastusrajoituksiin, mitkä liittyy Saimaan norppaan, niistä eduskunta antoi kansalaisaloitteesta melko kehnot mietinnöt, ja näiltä pohjilta Suomi esimerkiksi ajaa suden siirtämistä erittäin uhanalaisten ja seurattavien lajien listalta sinne vähän heikompaan listaan EU:ssa, mikä toki on meidän mielestä huono linjaus. Eli hallitus joutuu nyt toteuttamaan eduskunnan pontta tästä suden suojelun heikentämisestä. Ja metsätalouden tukiuudistuksessa iso kuva säilyi valitettavasti epätasapainoisena. Ville tuossa äsken puhui siitä, että usein tehdään niin, että tehdään niin kuin samat asiat kuin ennenkin, mutta perustellaan vähän eri tavalla. Ja tässä metsätalouden tukiuudistukset oli kirjoitettu ihan auki sinne alkuraporttiin, että EU vaatii metsätalouden tukien muuttamista ympäristöpainotteisemmaksi, joten meidän täytyy perustella tukiamme eri tavoin tulevaisuudessa, oli kirjattu sinne. Eli että ei niin kuin muuteta niitä tukia, enemmän niin kuin luonnon kannalta järkevämpään toimitaan, vaan edelleen tuetaan sellaista avohakkuisiin perustuvaa metsätaloutta verovaroin. Tämä oli meille aika iso pettymys. Se on nyt eduskunnassa vielä käsittelyssä. No, sitten tosi paljon on asioita itse asiassa, mitkä on jumissa tällä hetkellä eduskunnassa ja ratkeamatta, ja nähtäväksi jääkin, että miten näille nyt tässä vielä loppukaudella käy. Luonnonsuojelulain uudistaminen vaikuttaa olevan aika pahasti jumissa eduskunnassa. Siellä on mukana erityisen tärkeiden elinympäristöjen laajentamista, suojeltavien elinympäristöjen laajentamista, ja sitten siellä on mukana tämmöinen ekologisen kompensaation periaate. Se on jo, mä istuin itse siinä ekologisen kompensaation työryhmässä, ja tavoitteena oli, että se tulisi pakolliseksi niiltä osin, kun tehdään tämmöisiä niin kuin direktiivi luontoympäristöihin liittyviä poikkeuksia, niin että silloin olisi ollut pakollisena tehdä tämmöinen kompensaatio, mutta se muuttui nyt niin, että luodaan tämmöiset raamit vapaaehtoiselle kompensaatiolle, mikä mun mielestä on myös parempi kuin ei mitään, koska tämä kompensaatiokeskustelu käy sekä hiilipuolella että sitten ekologisen kompensaation puolella aika sfääreissä, ja kaikenlaista toimia on tulossa niin kuin markkinoille, niin jos tälle ei luoda jonkunlaisia sitten raameja, niin siellä mitä tahansa toimintaa voi alkaa kutsua ekologiseksi kompensaatioksi. Ja se ei tietysti ole sitten luonnon kannalta hyvä, että se on sitten vaan sellaista klassista viherpesua. No, maankäyttö- ja rakennuslaki karsiutui rakennuslaiksi, ja tämä on vielä eduskunnassa myös. Lisäksi ratkaisematta on tuo biodiversiteettistrategia, josta äsken puhuttiin, ja Suomi valmistelee myös nyt tämän EUn biodiversiteettistrategian näitä sitoumuksia, eli kaikkien vanhojen ja luonnonmetsien suojelua ja tätä 10% tiukkaa suojelua ja 30% sitten välimmän suojelun tavoitteita. Eli nämä on kaikki vielä niin kuin neuvotteluissa erilaisissa työryhmissä ja sitten politiikassa, eli ihan vielä ei tiedetä, miten näillä menee. Ja sitten lopullisesti on ratkeamatta esimerkiksi Suomen kannanmuodostus tässä EUn ennallistamisasetuksessa, eli sen ratkaisee suuri valiokunta. Siinähän hallituksen esitys Suomen kannaksi oli melko kriittinen, mutta kohtuullisen tasapainoinen, ja nyt eduskunnassa sitten hallituspuolueet on hajaantunut siinä niin, että Suomi äänestäisi tätä ennallistamisasetusta vastaan.
mahdollisesti, mikä sitten taas kertoo sitä, että halutaan kyllä niin kuin ylätasolla pysäyttää luontokato, mutta sitten kun kyse olisi konkreettisista työkaluista, jolla sitä voitaisiin tehdä, niin sitten ei ollakaan niin kuin valmiita käärimään hihoja, vaan mentäisiin kuten aina ennenkin. Niin nämä on sellaisia ratkeamatta olevia kysymyksiä. Eli jonkun verran on tapahtunut kyllä hyviä asioita ja ihan oikeansuuntaisia asioita. Jonkun verran on jo niin kuin mennyt huonosti, mutta tosi iso osa itse asiassa on semmoisia, joita on niin kuin viivytelty tähän ihan viimeiseen syksyyn, ja nyt sitten kerralla pitäisi ratketa aika monta tällaista lukkoa hallituspuolueiden välillä, jotta nämä asiat saataisiin niin kuin eteenpäin jotenkin tolkullisesti. Ja myös kaivoslain uudistaminen on tosiaan jumissa vielä eduskunnassa. No sitten jos luodaan katse jo tuleviin vaaleihin, me ollaan määritelty 4 tällaista päätavoitetta Luonnonsuojeluliitossa vaaleihin liittyen, ja puhun näistä erityisesti 2, koska ne liittyy tähän luontokatoon enemmän kuin sitten ehkä nämä 2 muuta, jotka toki kaikki liittyy toisiinsa. Kaikki asiat liittyy toisiinsa, kaivosten ympäristöpäästöt liittyy vesien tilaan ja niin edelleen, mutta keskityn nyt tähän luontokadon ja luonnon elvyttämiseen ja sitten tähän lainsäädäntöön, mikä liittyy erityisesti ensi vaalikaudella luontokadon pysäyttämiseen. Me ollaan myös päädytty samaan kuin luontopaneeli siihen, että tämä luonnonsuojelurahoitus olisi hyvä sitoa BKT:hen. Se antaisi sille jonkunlaisen tämmöisen pysyvyyden ja myös ehkä jotain sellaista vastaavaa tai jotain sellaista niin kuin polkuajattelua, että vaikka sitä nyt ei saataisikaan suoraan siihen vaikka 0,5% bruttokansantuotteesta, niin sille voitaisiin rakentaa joku polku, että kuinka sinne päästään vaikka vuoteen 2030 mennessä. Tämä 0,5% bruttokansantuotteesta on noin 10-kertainen määrä nykyiseen verrattuna, eli noin 1 miljardi vuodessa pitäisi laittaa luontokadon torjuntaan, jos me oikeasti halutaan saavuttaa ne tavoitteet, mitä me itselle ollaan asetettu. Tämä ei myöskään ole ihan pelkästään niin kuin mielipidekysymys, eikä tämä ole niin kuin mun mielipide, vaan että hän on niin kuin laskennallista pohjaa esimerkiksi Luontopaneeli tuottanut, että minkä verran tämmöinen maakunnallinen vanhojen metsien suojelu tai 10% suojelu sitten, mitä se tarkoittaisi. Ja tällä rahoituksella varmistettaisiin elinympäristöjen suojelua alueellisesti kattavalla ja kytkeytyneellä verkostolla, ja tällä voitaisiin sitten myös heikentää noita heikentyneitä ympäristökohteita. No sitten vastaavasti kuin Luontopaneeli olemme myös pääntyneet siihen, että luontohaittojen kustannuksia ei voi enää siirtää budjetin kautta veronmaksajille, vaan että luontohaittojen aiheuttajan tulee maksaa tästä luontokadosta ja haitoista. Ja tällä aiheuttaja maksaa periaatteen mukaisella järjestelmällä voitaisiin sitten elvyttää luontoa ja suojella luontoa. Tämä ei ole ihan ongelmaton ajattelutapa, koska sitten jos kaiken pystyy ikään kuin ostamaan rahalla, niin sitten jossain vaiheessa voi tulla se tilanne, että yksinkertaisesti ei ole enää sitä riittävästi hyviä elinympäristöjä suojeltavaksi tai että ei pystytä niin kuin ennallistamalla riittävän nopeasti toteuttamaan näitä meidän tavoitteita. Eli tämän lisäksi on oltava lainsäädännöllinen pohja sille, että mikä se minimitaso on, mitä meillä Suomessa, minkälaisilla toimilla meillä Suomessa voi tehdä asioita ja missä meillä Suomessa saa tehdä asioita. Esimerkiksi kompensaatiolla ei voi korvata ainutlaatuisia elinympäristöjä, jota ei muualta löydy. Tästä hyvä esimerkki on Viiankiaapa Lapissa, jota nyt kaivosyhtiö haluaisi kompensoida muualta ostettavalla metsällä, kun kyseessä on kuitenkin siis aivan ainutlaatuinen suoluontoympäristö. Ja sitten valtion mailla on aivan erityinen rooli ja valtiolla on erityinen vastuu omilla maillaan toteuttaa toimia, jotka pysäyttää luontokatoa. Ja meidän näkemyksen mukaan valtion mailla tärkein käyttömuoto pitäisi olla luontokadon torjunta ja hiilivaraston kasvattaminen. Valtion maita hoitaa Metsähallitus ja Metsähallitusta ohjaa Metsähallituslaki. Tämä kaikki on säädeltävissä lainsäädännön keinoin. Avohakkuista pitäisi valtion mailla pääsääntöisesti luopua ja siirryttävä jatkuvaan kasvatukseen ja kaikki vanhat ja luonnonmetsät olisi suojeltava viipymättä. Ja sitten valtion metsät tuottaa tuloja valtiolle. Metsähallitus tulouttaa vuosittain hakkuutuloja ja tämä tuloutustavoite pitäisi puolittaa, jotta sitten näihin muihin tavoitteisiin voidaan päästä. Metsähallituksen
metsähallituslainsäädännössä Metsähallitukselle on määritetty tämmöisiä yleisiä yhteiskunnallisia velvoitteita, ja nämä ei nyt tällä hetkellä esimerkiksi biodiversiteetin tai ihmisoikeuksien osalta toteudu. Tässä äsken mainittiin, että ihmisoikeuskysymykset on luontokatoasia globaalisti, tai luontokato on ihmisoikeusasia globaalisti, mutta ne on sitä myös Suomessa. Meillä on alkuperäiskansa, jonka alueella luontokato heikentää heidän oikeuksien toteutumista. No sitten loppuun lainsäädännöstä ja ympäristöhallinnosta. Eli lainsäädäntö ja ympäristöhallinto on elpyvän luonnon perusta. Tuossa ehkä 2010 alkupuolella oli semmoinen trendi, että lakeja karsittiin ja siirryttiin enemmän tämmöiseen niin sanottuun informaatio-ohjaukseen. Nyt on nähty, että se ei toimi. Tässä on tullut uusi uhanalaisuusarvio, joka näyttää sen, että esimerkiksi just metsälain tämmöisen hakkuukypsyysrajoituksen poistaminen on johtanut siihen, että kiertoajat on lyhentynyt ja metsät nuorenee entisestään, hiilinielut romahtaa ja metsälajien uhanalaisuus kiihtyy. Eli lainsäädäntö pitää olla sellaisella tasolla, että meillä luonto voi hyvin ja olemme tässä päätyneet samaan kuin luontopaneeli, eli meidän mielestä pitäisi olla tämmöinen luonnon oma raamilaki, luontolaki, jossa olisi määritelty aikataulut ja tavoitteet vastaavasti kuin ilmastolaissa. Ja sitten metsälainsäädäntö pitäisi uudistaa ehdottomasti, eli vuonna 2014, kun metsälakia uudistettiin edellisen kerran, niin iso kritiikki oli Suomen ympäristökeskukselta se, että siinä ei oltu lainkaan otettu huomioon esimerkiksi bioenergian kestävyysongelmia monimuotoisuuden kannalta tai ilmastokysymyksiä. Tämä tulisi viipymättä korjata. No sitten loppuun ehkä se, että niin kun maailmassahan riittää turbulenssia. Tämä on niin kun se maailma, missä me ympäristöjärjestöt toimitaan. Tämä on se maailma, missä myös poliitikot toimii sekä Suomessa että EU:ssa että maailmassa. Kaikkea tapahtuu ympärillä. Meistä riippumatta tulee ennakoimattomia asioita ja tulee tarvetta siirtää luontokatotavoitteita yhä kauemmas, koska nähdään, että pitää lyhyellä aikavälillä toimia nopeasti esimerkiksi energiakriisin ratkaisemiseksi. Mutta meidän viesti on se, että luontokato jatkuu kaikesta huolimatta ja se on niin kuin ratkaistava tämän kaiken muun rinnalla. Ja että vaikka luontokato ja luonnonvarat aika harvoin on suoraan konfliktien syitä, ainakaan täällä Suomessa tämmöisten aseellisten konfliktien syitä, niin yhteiskunnat, jossa pidetään huolta luonnosta, luonnonvaroista, ihmisoikeuksista, ilmastosta, on usein stabiilimpia kokonaisuudessaan. Eli luontokadon torjunta on niin kuin myös turvallisuuspoliittisesti järkevää. Ja tämä ei ole ihan pelkästään meidän ajatus, vaan esimerkiksi Puolustusvoimat on tätä sanonut jo hyvin pitkään. Luontokato heikentää huoltovarmuutta. Huoltovarmuudesta puhutaan hirveästi. Metsät on osana meidän energiahuoltovarmuutta ja monimuotoisemmat metsät pystyy paremmin vastaamaan ilmastonmuutoksen tuomiin muutoksiin siellä metsäelinympäristöissä. Eli monimuotoiset metsät on vastustuskykyisempiä esimerkiksi metsätuholaisille ja sitten taas monotoniset talousmetsät eivät ole. Luontokato heikentää ruokaturvaa. Ruokaturvasta on oikeastaan ihan turha puhua, jos meillä ei ole pölyttäjiä, jotka toimii sen kaiken niin kuin katalyyttinä. Eli luontokato on mitä suurimmassa määrin myös ruokaturvakysymys. Ja sitten pyydettiin sitä, että mikä sen meidän politiikan sokea piste on, niin ehkä tiivistettynä se, että nyt meillä talous perustuu siihen, että kaikki taloudellinen toiminta voi aiheuttaa luonnolle haittaa, ja sitä haitan määrää sit säännellään erilaisella lainsäädännöllä. Meillä on ympäristönsuojelulaki, metsälaki, metsätuholaki, luonnonsuojelulaki, vesilaki ja niin edelleen. Mutta me oikeastaan tarvittaisiin semmoinen talousrakenteen muutos, jossa aiheuttaja maksaa sen luontohaittojen hinnan. Ja se osaltaan määrittäisi myös sitä, että kun se hinta on riittävän korkea tai kun nähdään, että jotain asiaa ei voi toteuttaa ilman, että se merkittävästi muuttaa luontoa, niin sitten se toiminta täytyy toteuttaa jossain muualla tai sitten pystyä tekemään siitä omasta toiminnasta jotenkin luonnolle järkevämpää. Ja tällä aiheuttaja maksaa periaatteen mukaisella luontohaittojen hinnan ikään kuin kerulla sitten suojellaan ja elvytetään luontoa. Eli meidän talousjärjestelmän pitäisi oikeastaan muuttua, eli nämä luonnon ja ympäristöulkoiskustannukset pitää siirtyä sinne itse tuotantoon. Kiitos.
Tässäpä mun ajatuksia tästä hallituskaudesta. Kiitos Paloma. Jos jäät hetkeksi vielä vastaamaan kysymyksiin. Me saatiin tuolta etänä ainakin yksi kommentti, jonka kävin tuossa jo äsken katsomassa. Eli yksi nettiseuraaja kommentoi sitä, että joskus parasta ennallistamista on se, että jätetään alue sikseen eikä lähdetä sitä sotkemaan, vaan luonto niin kuin palauttaa myös itse itseään, jos me suojellaan luontoa. Niin voisitko sä avata hiukan, kun tämä herättää myös paljon keskustelua nyt julkisuudessa, kun ennallistamisesta puhutaan enemmän, että mikä on teidän näkemys ennallistamisen ja suojelutarpeiden suhteesta ja mihin niitä molempia tarvitaan ja missä ne menee päällekkäin? No siis kyllä, sehän on siis just näin. Eli esimerkiksi luonnonmetsille, siis heikentyneille vaikka boreaalisille luonnonmetsille, niin parasta ennallistamista on se, että niiden metsien annetaan olla. Et niitä ei tarvitse niin kuin varsinaisesti ennallistaa, siihenhän ei sinällään kulu rahaa, jos samalla ollaan toteutettu esimerkiksi näitä sitten muita tavoitteita, niin kuin vaikka metsien suojelun osalta. Eli se ennallistaminen ei tuo siihen lisäkustannusta päälle, eli aina ei tarvita mitään niin kuin merkittävää niin kuin työteliäisyyttä niillä alueilla. Sitten on tietysti alueita, vaikka soita, millä tarvii niin kuin tukkia ojia, mutta sielläkin pystytään vähän niin kuin, riippuen siitä, miten nopeasti ne alueet halutaan ennallistumaan kohti luonnontilaa, niin voidaan tehdä joko vähemmän tai sitten enemmän. Voidaan poistaa puita ja tukkia ojia tai voidaan poistaa vähemmän puita ja tukkia ojia ja niin kuin sitä ojien tukkimistakin voidaan tehdä niin kuin erilaisilla menetelmillä. Ja kyllä mä niin kuin sanoisin, että nämä ei ole niin kuin joko tai kysymyksiä, vaan että molempia tarvitaan. Ja niin kuin tässä aiemmin sanottiin, niin itse asiassa niin kuin, että jos tämä vaikka 10% tiukkasuojelu toteutetaan jotenkin alueellisesti järkevästi, eikä niin, että no Suomessa pohjoisesta etelään on jo toteutettu riittävästi, kun etelässä se on 3% se luku ja pohjoisessa yli 15, niin sitten ollaan jo ihan niin kuin hyvällä polulla. Valitettavasti nyt näyttää tuossa Suomen biodiversiteettistrategiatyössä, että tämmöinen ajattelu siitä, että no oikeastaan jos me lasketaan oikein, niin meidän ei tarvitse enää hirveästi tehdä, niin vaikuttaa olevan ehkä niin kuin, aika ison osan ajattelua, mutta sitten niin kuin sä sanoit, että jos katsoo niitä niin kuin mittareita siellä itse fyysisessä todellisuudessa, jotka koko ajan menee heikompaan suuntaan, niin sehän nyt tarkoittaa sitä, että no se ei riitä, että me katsotaan jotenkin koko Suomea kerralla, vaan että pitää pikkusen enemmän kuitenkin. Joo, ja tästä suoluonnosta, vaikka on puhuttu paljon viime vuosina, niin meillähän on Etelä-Suomessa yli 90% soista ojitettuja ja suoluontotyypit varsin uhanalaisia, niin se ei kauheasti auta sitä, että pohjoisessa on pinta-alaa suojeltu paljon. Kyllä. Että pätee muihinkin ympäristöihin kuin metsäympäristöihin. Kyllä, ja sitten esimerkiksi, että toki niin kuin metsäsuojelutilastoilla voi sitten kikkailla, että sinne voi laskea kituja ja joutomaita, eli tämmöisiä niin kuin huonosti tuottavia metsäaloja mukaan, mutta sillä ei valitettavasti suojella niin kuin runsaspuustoisten elinympäristöjen lajeja sitten. Että sen takia Luontopaneeli ja myös teidän liitto on molemmat korostanut sitä, että, ja mitä EU:n ennallistamisasetuskin osaltaan tekee, että niin kuin näitä ennallistamis- ja suojelutoimenpiteitä pitää tehdä kaikissa elinympäristöissä, jotta kaikkien elinympäristöjen hyvä tila voidaan saavuttaa. Usein tämä on se, missä vähän niin kuin ehkä niin kuin sanotaan näin, että jos niin kuin joku elinkeinoelämä tai jotkut toimijat vähän herää luonnonsuojeluun, niin tämä on se, missä he eivät ole niin tarkkoja vielä välttämättä, että juuri tämän tyyppiset tilanteet, jos pilataan luontoa yhdessä kohteessa, niin sitten ajatellaan, että joku toisen tyyppinen toimenpide ihan muualla voisi riittää sen kompensoimaan, ja tämä on kaivosteollisuudelle iso ongelma, mutta näkyy myös muilla aloilla, ja tässähän myös voit kuvailla vähän sitä ekologisen kompensaatioajatusta myös, mikä nyt on lainsäädäntöesityksessä vapaaehtoisena, mutta kuitenkin silloin tulee lainsäädännöllinen pohja, että mitä se tarkoittaa, niin käsittääkseni tämä hallituksen esitys juuri määrittelee, että se kompensaatio pitäisi tapahtua samantyyppisessä elinympäristössä kuin missä se haitta on aiheutunut. Joo, siihen siis hyvin, jos oikeasti halutaan parantaa luonnon tilannetta sillä ekologisella kompensaatiolla, niin ennen sitä pitää ratkaista noin 15 kysymystä, mihin liittyy se, että onko se niin kuin samalla alueella kuin missä se heikennys tapahtuu, onko se samassa luontotyypissä, mikä se niin kuin kompensaatiokerroin on, onko se ajallisesti pysyvää, onko se niin kuin, sosiaalisesti hyväksyttävää, esimerkiksi, että jos
tehdään yhdellä poronhoitoalueella jotain, niin voidaanko tehdä toisella poronhoitoalueella. Et siinä menee niin kuin sit Yhden taas paliskunnan metsät pilataan ja toisen joo. sitten vaalitaan. Joo, että siinä on niin kuin monta kysymystä, mitkä pitää ratkaista. Ja nyt niin kuin ja sitten sen pitää tosiaan tapahtua sen mikä se on suomeksi? Lievennyshierarkian niin kuin mukaisesti. Eli ensin pitää yrittää estää haittoja, sitten pitää yrittää vähentää haittoja, ja jos sitten on katsottu, että toimintaa voi harjoittaa, niin sitten se pitää niin kuin kompensoida se heikennys. Eli kompensaatiolla ei voi ostaa ohitusväylää niin kuin kaikesta muusta sääntelystä, vaan se toimii sen kaiken muun jo olemassa olevan jälkeen. Ja tämä on se, mistä mä varoittelin, kun jotkut aina ajattelee, että no okei, että kompensaatio on taikasana, jolla voidaan unohtaa nämä luontovaatimukset ja ympäristövaatimukset lainsäädännössä, niin se pitää nähdä pikemminkin niin, että niin kuin sä aloitit, että tällä hetkellä meillä on lainsäädäntö, niin kuin ympäristönsuojelulaki, joka kuulostaa kivalta, suojellaan ympäristöä, mutta itse asiassa ympäristönsuojelulaki, jonka viimeisimmän version mä itse ministerinä esittänyt eduskuntaan, niin tiedän hyvin lain sisällön. Se on lähes pelkästään ympäristöhaittaa minimoiva ja määrittelevä laki, jossa sanotaan, että kuinka paljon luontoa saa tuhota, ympäristöä saa tuhota, kuinka paljon saasteita saa aiheuttaa taloudellisella toiminnalla. Eli se on siis niin kuin ympäristönsuojelulaki on kaunis sana sille, mutta se on ympäristön tuhoamista rajoittava ja määrittelevä laki, mikä on siinä sallittua. Ja näin ollen, niin eihän me voida tätä lähteä löysäämään, eihän se ole niin kuin se suunta, mihin me halutaan mennä, mutta se, että sen lisäksi, että jos me todetaan yhteiskunnassa, että jokin teollisuusyritys saa aiheuttaa kuitenkin sitten jotain raskasmetallihiukkaspitoisuuksia tai sulfaattipitoisuuksia jätevedessään vesistöihin, niin jos sitä ei voi niin kuin estää sitä toimintaa, että todetaan, että tämä on vielä hyväksyttävissä, niin sitten sen lisäksi voisi yritykselle edellyttää, että tämä haitta, mikä teidän toiminnasta niin kuin vääjäämättä yhä aiheutuu sen jälkeen, kun se on minimoitu parhaalla teknologialla, niin se vielä sitten kompensoidaan. Niin siitähän siinä on kysymys. Kyllä. Näin. Kysymyksiä läsnäolijoilta? Ole hyvä. Yes, moi, kiitos paljon esityksestä. Mulla särähti korvaan toi aiheuttaja maksaa periaate, koska se kuulostaa tosi tutulta. Et eikö se ole tämmöinen jo olemassa oleva keino esimerkiksi EU:ssa tai myös Suomessa? Eli eikö sitä tällä hetkellä jotenkin hyödynnetä meidän lainsäädännössä sitten ollenkaan? Eikö se näy, kun sitä nyt ikään kuin tässä ehdotetaan? Vastaan, mikä tilanne on tällä hetkellä? No siis ei ainakaan täällä monimuotoisuus, luontokato, biodiversiteettipuolella, että se ei, niin kuin täysmääräisenä, että se on semmoinen, mistä puhutaan tosi paljon, mutta sitä ei ole implementoitu meidän lainsäädäntöön mitenkään mittavasti. Jos saastuttaja maksaa periaate on itse asiassa EU-lainsäädännöstä ja meidän EU-jäsenyyden alusta saakka Suomeenkin tullut käsite, mutta kun sitä ei ole tosiasiassa viety loppuun asti ja juuri luontopuolella se on vähän vielä uutta, eli täällä niin kuin ympäristöhaitan aiheuttamisen, vaikka niin kuin ympäristönsuojelulaissa periaatteessa se, että yritystä velvoitetaan käyttää parasta mahdollista teknologiaa minimoimaan sitä ympäristöhaittaa, niin se on tavallaan osa sitä, ja päästöoikeusmarkkinat on osa sitä, että päästöoikeusmarkkinoissa saastuttaja maksaa päästöoikeuksista, eli se, että ympäristöhaitalle asetetaan markkinahinta, ja sitten sillä hinnalla, sillä rahalla, mitä siitä saadaan, niin korvataan sitä haittaa muualla yhteiskunnan toimesta, niin se on tämän saastuttaja maksaa tai aiheuttaja maksaa periaatteen lähtökohta, mutta se, mikä on hyvä havaita, on se, että tällä luonnonsuojelupuolella, luontopuolella sitä ei ole tosiasiassa toimeenpantu, vaan se pätee enemmän niin kuin tuolle niin kuin päästöpuolelle ja ilmastopuolelle. Eikä sielläkään täysin toimeenpantu, että jos meillä olisi ravinnepäästöpuolella toimeenpantu saastuttaja ja aiheuttaja maksaa periaate, niin me ei tarvitsisi riidellä siitä, että saako maatalous aiheuttaa tuollaisia vesistöpäästöjä, vaan maatalouden pitäisi korjata ne vesistöpäästöt, mutta eihän me olla saatu edes sitä aikaan, että ympäristötukia kohdennetaan maataloudessa tehokkaasti ravinnepäästöjen vähentämiseen, vaan sielläkin osa, niin kuin tässä keskustelussa on ilmennyt, että iso osa ympäristösääntelystä siitä vaikka rahamäärästä tai tuista, joiden pitäisi kohdentua ympäristöhaittojen minimointiin, niin niitä kutsutaan ympäristötuiksi, mutta tosiasiassa iso osa poliitikoista ja elinkeinotoimijoista näkee ne yleisinä elinkeinotukina, ja sen takia niiden kohdennus on tehotonta. Tämä on jatkuvaa kiistelua ollut EU-maataloustukipolitiikassa siitä, että kuinka voimakkaasti maatalouden ympäristötukea voi kohdentaa aidosti ympäristöön kannalta tehokkaisiin tuloksiin. Toistaiseksi ne on liian löysästi kohdennettu sen takia, että päättäjien enemmistö on tässä viimeisessäkin EU-maataloustukiuudistuksessa vastoin mun kantaan ja mun ryhmän kantaa, niin päätti, että niin kuin se
tavallaan tukien kohdentamisvaatimus aika löysä, se tuloksellisuusvaatimus ympäristötuloksen kannalta. Eikä se ole viljelijöidenkään etu. Mutta tässä mentiin nyt maataloussektorilla, mutta yksi esimerkki, että tavallaan tämä meidän vaikutus luontoon ja ympäristöön tulee kaikilta elinkeinoaloilta, kaikilta maankäytön muodoilta, kaikesta taloudellisesta toiminnasta ja kaikesta, mitä tekin ostatte kaupasta. Se tulee jostain ja se on jossain vaikuttanut luontoon. Se on hyvä tiedostaa, että meidän kädenjälki näkyy kaikkialla siinä, miten me kulutetaan, niin se vaikuttaa kaikkialla luontoon. Sitten lisää kysymyksiä, ole hyvä. Tuli tuossa mieleen, että mitä se 20% löysää suojelua tarkoittaa metsäalueilla, vai tuleeko siitä yhtä löyhästi suunniteltu kuin Natura-alueet metsäalueilla? No se on siis 10% tiukkaa suojelua ja sen päälle 30%. Mutta se voi tarkoittaa sitten esimerkiksi sellaisia alueita, millä jotain toimintaa voi tehdä, mutta ei sellaista, mikä merkittävästi heikentää sen alueen luontoarvoja. Eli on tämmöisiä niin kuin, mikä se nyt taas on suomeksi, OECM-kohteet, nämä erityisen suojelun ja erityisen huomion kohteita, mitkä on tämmöisiä määriteltyjä alueita, millä sitten saa tehdä jotain. Mutta tämä onkin todella hyvä kysymys, koska tämä on myös niinku kiistan aihe, että mitä kaikkea sinne voi laskea, että voiko sinne laskea vaikka Metsähallituksen omia luontokohteita, joita ne purkaa parhaillaan, koska se ei niinku todellakaan sitten täytä sitä pysyvän suojelun tai pysyvän turvan määritelmää. Joo, toi on iso kysymys nyt EU-politiikan tasollakin, kun mietitään niin kuin EU:ssa tätä EUn biodiversiteettistrategian tavoitetta, että miten se toimeenpannaan eri jäsenmaissa, niin se, että ja vaikka ennallistamisasetuksen toimeenpanoa, että suojelu voidaan pääsääntöisesti laskea hyväksi myös ennallistamisasetuksen tavoitteissa, koska jonkin alueen lisäsuojelu on lähtökohtaisesti sen alueen luontoarvojen vahvistamista. Itse asiassa ennallistaminen sana on väärä sana, oikeastaan se on huono suomennus, koska englanniksi puhutaan restoration, eli idea on luontoarvojen luontoarvojen vahvistamisesta sen kyseisen maan niin kuin, tai sen elinympäristön niin kuin luontoarvojen kannalta järkevällä tavalla nykytilanteesta. Eli kaikki ne historialliset viitearvot, mitä siinä EU-ennallistamisasetuksessa on, niin siinä ei lähdetä siitä, että nyt lähdetään kauheasti metsittämään tai palauttamaan maata johonkin tilaan, missä se oli 50-luvun alussa, vaan pyritään nykytilasta erilaisin kevyin ja pehmein toimin, joskus vähän voimakkaamminkin toimin, niin vahvistaa niitä luontoarvoja siinä elinympäristössä niin, että se uhanalaisuuskehitys pysäytetään. Niin osa siitä on varmasti suojelua ja osa siitä on vesistöissähän puhutaan paljon vaikka virtaavat vedet meillä on erityisen huonossa tilassa, niin siitä on helppo tiedosta tunnistaa, että mitä ne toimenpiteet. Ne on kutussoraikkoja, ne on sitä, että laitetaan isompia kiviä koskiin niin, että se vesi virtaa taas niin kuin luonnontilaisemmin ja niin kuin sen kuuluisi, koska meillähän on puhdistettu vaikka tukkia uittoja varten niin kuin kivistä meidän koskia, eli pilattu sitä luonnon elinympäristöä, niin palautetaan. Että toi on niin kuin tämmöinen tyypillinen ennallistamiskohde, jossa niin kuin ennallistaminen tarkoittaa vaikka vaelluskalojen ja muiden kutukalojen niin kuin luontaisen elinympäristön vahvistamista. Se on aika helppo ymmärtää. Ja soiden ja näiden turvemetsien ennallistaminen on niiden ojien tukkimista. Metsässä se voi olla lahopuiden määrän ja voimakasta lisäämistä ja niin kuin hakkuuintensiteetin huomattavaa laskemista ja sen niin kuin jatkuvapeitteisyyden kasvatuksen käyttämistä, niin sekin lasketaan tässä EUn määrittelyssä ennallistamiseksi, mutta se ei sitten enää ottaa suojelu. Eli sitä ei lasketa siihen suojelupintaan. Ja tästä tulee tätä rajan niin kuin käyntiin. Sitten kysymyksiä. Onko siellä etäyhteyden päässä? Okei, voidaan ottaa niitä. Eli oli etänä kommentti, että
Yes, eli Sallan kansallispuiston myötä suojeltiin alle 10 hehtaaria uutta alaa, eli luonnonsuojelutilannetta se ei parantanut. Varsin pieni osa tuosta 100 miljoonasta on suunnattu suojelualueiden hankintaan. No niin, miten sä näet tämän kysymyksen? Kansallispuistojen perustaminen ei aina merkitse lisäsuojelua, niin mihin nämä rahat pitäisi kohdentaa ja miten nämä eri tavoitteet tukevat toisiaan? No se on niinku just ehkä kysymys siitä, että mitä kaikkea sinne suojeluun voi laskea. Et sit jos on ollut sellaisia kohteita, missä on ollut vaikka Metsähallituksen omilla päätöksillä suojelemia kohteita, niin kuten olemme nähneet, niin ne eivät ole aivan samalla tavalla turvassa kuin sitten lainsäädännön keinoin suojellut kohteet. Esimerkiksi kansallispuistoja varten perustetaan, se on aina oma lakinsa, tai sitten luonnonsuojelulain mukaan määritellyt kohteet, niin sinänsä näen, että se on aivan arvokasta suojella sitten myös ne ikään kuin aiemmin heikosti suojellut kohteet vähän tiukemmin. Ja siellä 100 miljoonan euron potissa, niin siitä on tosiaan käytetty, voi vitsi nyt, mä en ehkä muista niitä oikein, olisikohan se 48, nyt menee kyllä aivan, nyt tulee kyllä hatusta, mutta sanotaan, että siitä on noin niin kuin puolet on käytetty siis näihin niin kuin perinteisiin suojeluohjelmiin, ja sitten siellä on muunlaisia toimia, mitkä itse näen kyllä myös ihan arvokkaana sinänsä, vaikka vesistöjen suojelun ja vesistöjen kunnostamistoimet ja muut. Eli se, jos sanotaan, että 100 miljoonaa menee luontokadon pysäyttämiseen, niin se ei toki kaikki ole niin kuin suoraan luonnonsuojelualueiden ostoa, vaan siellä on mukana sitten myös esimerkiksi, että jonkun täytyy valmistella nämä suojelualueesitykset ja ostot, ja siitä osa on varattu niin kuin ympäristöhallinnolle ja osa on varattu erilaisille toimille, ja sitten osa siitä on niin kuin sitä ostoa. Musta sitä voi ihan hyvin debatoida, että minkä verran siitä pitäisi mennä itse siihen ostamiseen ja miten sitä tilastoidaan ja miten helposti tai hankalasti se on luettavissa vaikka budjettikirjasta, että mihin se 100 miljoonaa on käytetty. Että siinä varmasti voi olla parannettavaa siinä informaation avoimuudessa vielä. Hyvä. Mä tarkoituksella venytän tätä, kun mä ajattelin, että meitä on niin vähän paikalla ja valtaosa on siellä etänä, niin pidetään vaan semmoinen 10 minuutin kahvitauko, niin ihmiset etänä eivät ehdi karata muihin aktiviteetteihin. Mutta tässä kun ollaan, niin mä ajattelin vielä semmoisen kommentin itse sanoa ja odotan sun vastausta siihen, kun tämä on musta hirveän kiinnostava kysymys. Silloin kun mäkin olin ympäristöministerinä ja tulin taloon, niin meidän tavoite oli laittaa lisärahat luonnonsuojelualueisiin ja että nyt niin kuin pitää saada tätä niin kuin luontokatoa pysäytetty ja juuri niin kuin huomio siihen, että perustaa lisää luonnonsuojelualueita ja vähemmän sitten vaikka kansallispuistoihin huomiota. Mutta sen kauden aikana mun mielipidehän muuttui ihan täysin tässä asiassa, eikä siihen mennyt kauhean kauan aikaa, kun meidän innokkaat virkamiehet käynnisti tai sai mulle myytyä ajatuksen tämmöisestä kilpailutuksessa, jossa perustettiin uusia kansallispuistoja ja sitten ihmiset sai eri puolilta Suomea tehdä ehdotuksia. Ja sehän onnistui niin hyvin, että mun jotenkin niin kuin ajatus on se, että kaikki raha luonnon hyväksi, on se sitten niin kuin kansallispuistoihin tai niin kuin luontomatkailuun tai siihen niin kuin luontotalouspuoleen tai sitten varsinaiseen niin kuin luonnonsuojeluun, niin se on kaikki lisäistä ja hyvää, koska se nostaa luonnonsuojeluarvostusta, tunnettuutta, hyväksyntää, tukea sille, ja se niin kuin antaa lisää rahaa luonnonsuojeluun. Eli kansallispuistojen kävijämääräthän oli silloin 10 vuotta sitten noin 1 miljoona kävijää vuositasolla, ja ne on noussut nyt jonnekin 4 miljoonaan tässä reilussa 10 vuodessa. Eli suomalaiset siis rakastaa meidän luontokohteita, niihin on panostettu, että siellä on esteettömiä kävelyreittejä, ikäihmiset pystyy menemään pyörätuoleilla, pystyy menemään koululaisryhmät, ja mitä enemmän eri puolilla Suomea kaikilla on mahdollisuus päästä myös tämmöiseen, että ei saa väheksyä tämmöisen niin kuin opastetun ja ohjatun luontokohteen niin kuin arvoa, koska se tekee kaikenlaisille ihmisille luontoa tutummaksi. Ja sitten se tuo rahaa siihen aluetalouteen, ja kun ne keskustalaiset isännätkin näkee, että tästä saa rahaa ja tulee hotellimajoituksia ja ravintola-asiakkaita, niin sitten sitä luonnonsuojelua halutaan myös lisää, että nähdään sen perusluonnonsuojelunkin arvo. Niin miten sä näet nämä kaksi? Pitääkö mun kommentti paikkaansa vai onko siinä edelleen niin, että jääkö tämä varsinainen luonnonsuojelutyö niin kuin sit kuitenkin huutolaispojan asemaan siinä? No mä ajattelen niin, että jos me halutaan olla jotenkin rehellisiä itsellemme, niin sitten on niin kuin katsottava myös sitä, että tai tavallaan, niin kuin, että jos on vaikka määritelty nyt EU:ssa niin, että kun on näitä direktiivien suojeltuja elinympäristöjä, että jos 30% pitäisi saada se niin kuin syöksy kääntymään hyväksi niissä elinympäristöissä,
Ja nyt vaikka Suomen biodiversiteettistrategiassa on, että siellä taustoissa pohditaan, että onko tämä niinku ylipäätään mahdollista vuoteen 2030 mennessä, että saadaanko me niinku sitä tehtyä. Niin jos meillä on tällaisia prioriteetteja ihan siellä ikään kuin tiukan suojelun puolella, niin nyt olisi ehkä hyvä keskittyä niihin, erityisesti niin kun mietitään, että mihin rahoitusta pistetään, ja sitten mä toivoisin, että noita muita asioita pystytään toteuttamaan jotenkin siinä samalla, mutta jotenkin toivoisin, että se vetovastuu ei olisi aina jotenkin ympäristöministeriöllä tai ympäristöhallinnolla, vaan siinä ehkä muut ministeriöt vois pikkusen katsoa peiliä ja mietiskellä, että minkä verran tämä kuuluu niin kuin omaan toimenkuvaan. Et siinä toivoisin jotenkin sellaista läpileikkaavuutta ehkä vielä niin kuin hallinnon aloilla, että vaikka joku luontomatkailu, että onko se sitten ympäristöministeriön vai olisiko se paremminkin TEMin asia. Tämä on hirveän hyvä huomio, että sen pitäisi olla työ- ja elinkeinoministeriön pitäisi olla kiitollinen, että näitä panostuksia tehdään ympäristöministeriön toimialalla, koska heille kuuluu itse asiassa matkailusta päävastuu Suomessa, niin kyllä se pitäisi päteä, että heidänkin pitäisi panostaa silloin luontomatkailuun, jos se ensisijainen intressi on talous. Mä luulen, että tähän on hyvä lopettaa, jollei teillä ole täällä läsnäolijalla muita kysymyksiä. Meillä on sitten etänä seuraava vieraspuheenvuoro. Saara-Sofia Sirén esittää kokoomuslaisen ympäristöpolitiikkaa aktiivisesti tekemän kansanedustajan, niitäkin on, ei kauhean monia, mutta Saara-Sofia on yksi heistä, niin näkemyksen siihen, miten yli puoluerajojen näitä luontoasioita voidaan edistää, ja sitten sen jälkeen me käydään vielä keskustelua kaikkien kesken niin loppuosuus, mutta pidetään semmoinen 10 minuutin tauko ja palataan tuossa vähän ennen 7, jos Saara-Sofia on linjoilla, niin heti kun hän on linjoilla, niin voidaan sitten, tai hän on jo nyt linjoilla näyttää olevan. Eli pidetään se 10 minuutin kahvitauko niin, että palataan jo ennen 7 sitten langoille. No niin, tervetuloa taas meidän koulutukseen, eli luonnonsuojelutoimista Suomessa ja osin euroolista siinä, mutta nyt ollaan siirrytty enemmän tähän kotimaiseen. Ja seuraavat parikymmentä minuuttia, niin meillä on 3. puheenvuoro meidän vieraalta, eli Saara-Sofia Sirén, kokoomuksen kansanedustaja, joka on siis tehnyt paljon luonto- ja ympäristöpolitiikkaa ja ollut siinä hyvin aktiivinen. Niin hienoa, että hän on meidän vieraana teemalla luonnon puolella yli puoluerajojen. Mä ymmärsin, että Saara-Sofia poistuu puheenvuoronsa jälkeen, mutta jos sopii Saara-Sofia, että sen vertaa odotat siellä langoilla, niin jos täältä tulee kysymyksiä, niin me voidaan esittää ne sulle ja vastaat niihin ja sitten sen jälkeen kiitetään sua. Ole hyvä. Kiitos Ville kutsusta. Oikein mukava tulla tilaisuuteen ja hienoa, että etäyhteys onnistui. Olisi ollut mukava olla siellä paikankin päällä, mutta tänä päivänä onneksi onnistuu näin etänäkin Turusta käsin. Mä oon täällä tyttäreni huoneen vaatekaapissa, joka oli asunnon rauhallisin kolkka tähän aikaan illasta. Ja meinas käydä huonosti, kun tässä kun oli aikaa hetki odotella, niin mä löysin täältä vaatekaapista muun muassa lapseni karkkikätkön. Mutta löysin myös säännöt, jossa luki, että ei saa ottaa mitään ilman lupaa, eikä saa tehdä tyhmiä, niin pitäneen jättää ne karkit nyt rauhaan. Tosiaan luonnon puolella yli puoluerajojen oli mulle annettu otsikoksi, ja se on mulle mitä mieluisin otsikko. Todella mielelläni luontopolitiikkaa edistän ja puhun, ja koen kyllä, että politiikassa ei mitään aikaiseksi saada, ellei onnistuta toimimaan yhdessä yli puoluerajojen. Ja se on mun henkilökohtaisen kokemukseni mukaan myös kaikkein innostavinta politiikassa, kun onnistutaan löytämään sellaisia teemoja ja tavoitteita, joiden taakse löytyy hyvä porukka puoluerajoista riippumatta. Sillä tavalla sitä maailmaa parhaiten muutetaan. Alkuun ihan pari sanaa siitä, kuka olen. Ville tuossa mainitsikin, että kokoomuksen kansanedustaja ja toista kautta Varsinais-Suomesta. Täällä Turussa siis asun ja edustan Varsinais-Suomea. Ja tänään, kun olette epäilemättä keskustelleet esimerkiksi ennallistamisasetuksesta, niin se on myös mun työpöydällä hyvin tiiviisti, koska olen sekä ympäristövaliokunnan että suuren valiokunnan jäsen, joissa ympäristövaliokunnassa asia tuossa jo käsiteltiin ja se suuressa valiokunnassa on tarkoitus saada homma päätökseen nyt sitten tämän kuun loppupuolella. Ympäristövaliokunnassa mä olin myös viime kauden, eli kohta 8 vuotta olen siellä toiminut ja tällä kaudella muun muassa
kokoomuksen valiokuntavastaavana, eli kokoomuksen eduskuntaryhmässä vastaan ympäristö- ja asuntopolitiikasta. Ja tästä puuttuu maininta siitä, että on myös kokoomuksen ympäristöverkoston puheenjohtaja, eli kokoomuksen sisällä koetaan kyllä ympäristöpolitiikkaa kovasti edistää. Itämeren parlamentaarikkokonferenssissa on ollut aktiivinen sekä viime että tällä kaudella, ja siellä käsitellään monenlaisia asioita, jotka on Itämeren alueen maille yhteisiä, mutta oma fokukseni on ollut hyvin vahvasti tässä Itämeri-teemassa. Mä olen toiminut siellä muun muassa rehevöitymisraportoijana ja edustanut tuolla HELCOMin kokouksissa, ja tämmöinen niin kuin kansainvälinen Itämeri-työ on mulle tosi tuttua ja tärkeää. Lisäksi olen EPPn ryhmän tällaisessa sisäisessä asiantuntijaryhmässä nimenomaan tekemässä ilmasto- ja energiapolitiikkaa, EUn tasoista EPPn sisäistä poliittista työtä. Ja sitten tuossa on mainittuna muun muassa WWF-hallintoneuvosto, jossa on nyt toista kautta. Ja lisäksi nyt tulee mieleen, että puuttuu maininta myös eduskunnan luonto- ja ympäristöryhmästä, jossa on ollut sekä viime että tällä kaudella ja tällä kaudella nyt varapuheenjohtaja. Pirkka-Pekka Petelius on nyt puheenjohtaja. Meidän Pertsa Salolainen on sen ryhmän perustanut aikanaan ja sitä vetänyt siihen asti, kun kansanedustajana vielä toimi. Tätä esitystä varten mä pyysin mun avustajaa etsimään joitakin valokuvia, joissa mä toimin yli puoluerajojen, tai olisi kollegoja muistakin puolueista, ja ihme kyllä kuvissa ei nyt ollut yhtään kuvaa Villestä. Olisi hyvin voinut olla, koska Villen kanssa ollaan tehty paljonkin yhteistyötä niin Turussa kuin sitten valtakunnan tasoisissa ja EU-tasoisissakin kysymyksissä, mutta tämä esittelykuva on Villen ottama, eli sen verran Villekin on mukana näissä mun esityksin kuvissa. Tämä on ihan mun lempikuvia hyvin usein mun esitysten kansislaidina, koska se jotenkin kuvaa tosi hyvin mulle tärkeitä asioita ja ehkä vähän niin kuin mun persoonaakin siinä mielessä, että tuolla ruorin takana oli mukava vetää vauhtiennätykset tällä reissulla, jolla oltiin Itämeri-teemaisella reissulla, ja siinä sitten muuta porukkaa ympärillä. Suomen lippu liehuu ja Itämeri on ympärillä. Eli kuvakreditit Ville Niinistölle tästä kuvasta. Hän on ennenkin nähnyt sen mun esityksissä. Tietää, että mä sitä mielelläni käytän. No, mä oon oikeasti aika huolissani demokratiakehityksen suunnasta. Niin maailmalla, jos ajatellaan nyt esimerkiksi ajankohtaista tilannetta Yhdysvalloissa, jossa on huomenna tosi tärkeä päivä vaalien osalta, mutta muissakin maissa ja myös Suomessa näkyy tämän polarisaation vaikutukset ja tämän vastakkainasettelun voimistuminen meidän poliittisessa keskustelussa. Se on monellakin tapaa tosi huolestuttavaa. Se antaa tilaa sellaiselle keskustelukulttuurille tai keskustelun tavalle, joka ei rakenna, vaan rikkoo, ja se tekee entistä vaikeammaksi nimenomaan sen yhteistyön. Et kun politiikassa päätökset aina loppujen lopuksi on kompromisseja, hyvin harvoin tulee eteen sellainen päätös, joka on niin kuin 100% tyydyttävä, juuri sellainen kuin juuri minä olisin halunnut, niin yksin on ihan mahdotonta politiikassa olla oikeassa. Tai jos on yksin oikeassa, niin silloin niitä asioita ei saa eteenpäin. Ja mitä vahvempaa tämä vastakkainasettelu on, mitä laajemmat railot erilaisten näkökulmien välillä, niin sitä vaikeammaksi se tulee, että löydettäisiin niitä kompromisseja, löydettäisiin reittejä yhteistyöhön ja sitä kautta niihin päätöksiin.
että saadaan oikeasti asioita myöskin eteenpäin. Tässä ihan keskeinen vaikutus on sosiaalisella medialla, joka on tullut keskeiseksi osaksi politiikkaa ja ennen kaikkea poliittista viestintää ihan siinä aikana, kun mäkin olen ollut mukana politiikassa ja Ville tietenkin on ollut sen verran pidempään, että varmaan muistaa hyvin senkin ajan, kun sosiaalinen media ei ollut läsnä meidän arkisessa politiikan teossa tällä tavalla kuin se tänä päivänä on. Ja ne algoritmit ja ansaintalogiikat, mitä näillä alustoilla on, niin valitettavasti palkitsee siitä, mitä räväkämmin ja rumemmin onnistuu tölväsemään toisen näkökulman esittäjää. Ja se tietenkin ruokkii sitä polarisaatiota entisestään ja vaikeuttaa asioiden eteenpäin saamista. Nyt viimeiset vuodet tällä kaudella, kun on ollut tätä pandemia-aikaa, niin tämä keskustelu on entistä enemmän ollut verkon välityksellä ja tuolla nettialustoilla. Ja esimerkiksi eduskunnassa kansanedustajat ei ole juurikaan tutustunut toisiinsa. Täällä on paljon uusia kansanedustajia tällä kaudella, niin kaikki tämä yhdessä on tehnyt entistä vaikeammaksi sen, että tehtäisiin nimenomaan sitä politiikkaa yli puoluerajojen. Jos tämä teema teitä kiinnostaa, niin mä aina mielellään annan sellaisen kirjavinkin. Olisin voinut sen tähän esitykseenkin laittaa, mutta se on siis Harvardin professori Cass Sunsteinin kirja, jonka nimi on hashtag, siis risuaita republic, Divided Democracy in the Age of Social Media. Ja hän kuvaa siinä nimenomaan niin kuin Yhdysvaltojen kontekstissa tätä tilannetta, mutta mun mielestä ihan tunnistettavia ovat ne piirteet myös meillä täällä Suomessa. Niin kuin sanottua, niin politiikassa ei kukaan saa yhtään mitään yksin aikaiseksi, vaikka olisi täydelliset mielipiteet, vaikka olisi juuri oikeassa ja tietäisi täsmälleen, miten joku asia ratkaistaan, niin kauan kuin me toimitaan demokratiassa, niin sillä ei yksinään tee yhtään mitään sillä oikealla mielipiteellään, vaan pitää saada muita myös mukaan. Suomessa tämä on toiminut hyvin ja siihen on myös hyviä esimerkkejä ja kokemuksia, ja meidän suojana toimii tämä monipuoluejärjestelmä, kun sitten taas esimerkiksi siellä Yhdysvalloissa niin on kaksipuoluejärjestelmä, joka, niin kuin ollaan viime vuosina nähty, niin vie sitä heidän poliittista keskustelua koko ajan vaan rajumpaan suuntaan. Nyt mä oon unohtanut kertoa näistä kuvista oikeastaan yhtään, mitä mä voisin sen verran mennä takaisinkin, että tämä kuva, en tiedä mistä avustajani tämän niin kuin kaivoi, mutta jostain arkistoista ja tunnistan, että tämä on viime kauden ihan alkupuolelta otettu. Tuo taustalla näkyy remontissa oleva eduskuntatalo ja siinä on tuttuja kasvoja yli puoluerajojen, ei sattumalta nyt yhtään vihreää. Tässä kuvassa en muista, mikä teema tässä on ollut, mutta tämä on Hesarin haastattelun yhteydessä. Joka tapauksessa otettu kuva. Aiheena oli varmaankin just tämä, että eduskuntaan valittiin viime kaudella paljon nuoria naisia eri puolueista ja eri puolilta Suomea. Ja tämä on kuvakaappaus jommankumman iltapäivälehden uutisesta. Iltalehti näyttää lukevan tuolla yläotsikossa. Ja tämä on siis ulkoministeri Pekka Haaviston haastattelu, jossa hän tässä haastattelussa kertoi tällaisesta yhdestä tapauksesta. Hän oli siis tapaamassa Saudi-Arabian silloista ulkoministeriä ihmisoikeusteemalla, ja hän kutsui sinne mukaan mut YK-liiton silloisena puheenjohtajana. Ja mä käytin puheenvuoron siellä tilaisuudessa, että tämä kertoo varmaan aika paljon Suomesta, että mut on kutsuttu tänne opposition edustajana. Mä edustan oppositiota ja mä oon täällä tapaamisessa mukana ja niin kuin
yhdessä halutaan edistää näitä Suomelle tärkeitä ihmisoikeusajatuksia. Ja tässä haastattelussa ministeri Haavisto muistaakseni sanoo, että hän eka ajatteli, että onpa outoa, että mä niin kuin mainitsin tämän opposition roolin, koska mut oli nimenomaan tämän järjestöroolin kautta sinne kutsuttu, mutta itse asiassa se oli tosi toimiva, koska sitä ei tarvinnut alleviivata sen enempää, mutta se kertoi vaan, että Suomessa tämä puoluerajat ja jopa hallitus-oppositiorajat ylittävä yhteistyö on niin kuin tällä tasolla, että ministerivierailullekin voi opposition edustaja tulla mukaan ja saa puheenvuoron ja voi siellä puhua. En ihan tarkkaan muista, että minkälaisin sanakääntein tässä haastattelussa puhuttiin, mutta tämä oli suunnilleen se tausta. Mä en tässä esityksessä nyt mene kauhean tarkasti tähän monimuotoisuuden substanssipuoleen, koska tiedän, että te olette sitä koulutuksen aikana käsitelleet asiantuntijoiden toimesta ja varmasti myös Villen niin kuin oman alustuksen toimesta. Ja jos on kysymyksiä tähän niin kuin ajankohtaiseen luontopolitiikan tilanteeseen liittyen, niin mielelläni kyllä vastaan. Mutta mun esityksen pointti on just tämä, että me tarvittaisiin nyt entistä vahvempaa yhteistyötä luonnon monimuotoisuuden turvaamiseksi tai luontokadon pysäyttämiseksi, luonnon monimuotoisuuden köyhtymisen pysäyttämiseksi ihan vastaavasti kuin ilmastopolitiikassa. No niin valtavan kokoisia, ei haasteita, vaan ongelmia. Se kehityssuunta on niin huolestuttava ja samaan aikaan ei ole mitään yksittäisiä ratkaisuja, joita voitaisiin yhden hallituskauden aikana edistää ja todeta sen jälkeen, että homma on ikään kuin hoidettu, vaan nämä on niin kuin pidemmän aikavälin asioita ja sen takia pitäisi pystyä rakentamaan ympäristömyönteisten luontopoliitikkojen yhteistyötä, joka kantaa riippumatta siitä, että mikä se hallituskokoonpano on, kun hallitukset kuitenkin 4 vuoden välein tuppaa vaihtumaan viimeistään, ellei sitten jo aikaisemmin. Ja nämä on, niin kuin hyvin tiedätte, niin aivan meidän tulevaisuuden kohtalon kysymyksiä, että me onnistutaan pysäyttämään luontokatoa ja me onnistutaan torjumaan ilmastonmuutos ja sopeutumaan siihen, ja ne on tietenkin hyvin vahvasti linkittyneet myös toisiinsa. On myös esimerkkejä siitä, että että yhteistyö on ehkä aikaisempina kausina toiminut paremmin kuin tällä kaudella, ja siihen on varmaan monia syitä, joista isoimpana ehkä tämä pandemia. Ja tuolla ilmastopuolellahan nyt ihan tässä kauden loppuvaiheessa niin hallitus käynnisti tai perusti tällaisen parlamentaarisen ilmastopolitiikan seurantaryhmän, jossa edustan myös puoluettani tai eduskuntaryhmää. Mä olisin toivonut, että tämän tyyppinen parlamentaarinen yli hallituskaudet katsova ryhmä tai työ olisi käynnistetty jo kauden alussa, tai itse asiassa jatkettu viime kaudelta alkanutta, ja vastaava rakenne tarvittaisiin mielestäni ehdottomasti myös tälle luonnon monimuotoisuuspuolelle. Siinä ilmastopolitiikan seurantaryhmässä ilmastopaneeli on niin kuin asiantuntijatahona, niin vastaavasti luontopolitiikan parlamentaarisen seurantaryhmän asiantuntijatoimijana voisi luontevasti olla luontopaneeli, koska tieteeseen pohjautuen näitä päätöksiä pitää tehdä. Mutta jotakin yhteistyötä on kuitenkin tälläkin kaudella ollut, esimerkiksi näiden verkostojen kautta. Verkostotyökin kärsi tästä korona-ajasta ihan merkittävästi, myös tämä meidän luonto- ja ympäristöryhmä, jonka toiminta ei ollut niin aktiivista kuin olisi toivonut, mutta se on kuitenkin kerännyt ihmisiä yhteen ja oli monimuotoisuusteemalla itse asiassa juuri tilaisuus, oliko se edellisviikolla, jossa Palomakin oli puhumassa. Mä voisin nostaa esimerkiksi myös kansalaisaloitteet tästä rajat ylittävästä yhteistyöstä. Nyt meillä ei ole
ihan hirveästi ollut luontoteemaisia kansalaisaloitteita, muuta kuin nämä, jotka Palomäki taisi tuossa mainita, siis Saimaannorppaan ja susiin liittyen, jotka on siis tehty jo vuonna 2019 ja nyt 3 vuotta myöhemmin sitten käsiteltiin. Ja nämä on niin kuin, esimerkiksi tämä Norppa-aloite on hyvä esimerkki siitä, että eduskunta pääsi käsittelemään asiaa, kun se tuli kansalaisaloitteen kautta. Et se ei niinkään tullut ikään kuin hallitusohjelmasta eikä hallituksen aloitteesta, vaan aktiivisten kansalaisten toimesta. Ja tämä kansalaisaloite, joka esitti tämän verkkokalastuksen kieltoa siellä Saimaalla, niin ei saanut ihan valtavaa kannatusta eduskunnassa. Mutta mä tein oman aloitteen, jonka esitys oli siis se, että totaalisen kiellon sijasta niin pidennetään sitä verkkokalastuskieltoa kuukaudella heinäkuulle, koska nimenomaan heinäkuulle on nyt näitä surullisia uutisia kuuttien verkkoihin kuolemista osunut, kun kesäkuulta verkkokalastus on niillä alueilla kielletty. Ja tämäkään aloite ei mennyt läpi, mutta toiveikasta oli, että se keräsi kaikilta eduskunnan täysistuntosalin laidoilta ääniä. Ja sen verran positiivisen loppuluvun sai, että uskaltaisin veikata, että ensi kaudella se voisi jopa ehkä menestyä paremmin tai mennä jopa läpi. Ja yritän toki sitä myös hallitusohjelmaan saada, jos hallitusohjelmaa ollaan vaalien jälkeen vaan rukaamassa. Mutta se on niinku yksi esimerkki. Mä teen paljon myös tasa-arvopolitiikkaa. Mulla on luottamustehtäviä liittyen erityisesti naisten oikeuksiin. Ja siellä puolella on saatu niinku tosi innostavia lopputuloksia nimenomaan kansalaisaloitteiden kautta. Et niin tasa-arvoinen avioliittolaki silloin aikanaan, kun nyt ihan vastikään tämä aborttilainsäädännön uudistus, niin ne on niinku lainsäädäntömuutoksia, jotka eivät ole tulleet niinku hallituksen pöydältä, vaan nimenomaan aktiivisten kansalaisten kautta. Ja esimerkiksi tämä aborttilainsäädännön uudistus oli esimerkki siitä, että yli rajojen erilaiset järjestöt niinku pisti voimansa yhteen ja toisen eduskuntaan ja keräsi sille tuen yli puoluerajojen ja näin muutettiin lainsäädäntöä. Ja ihan vastaavasti meidän pitäisi voida toimia myös tämän luontopuolella. Kiitoksia. Siinä oli mun pohdinnat tästä puoluerajat ylittävästä yhteistyöstä ja mielellään vastaan kyllä kysymyksiin, jos sellaisia ilmenee. Hyvä. Jos mä ensi alkuun esitän sulle semmoisen kysymyksen, eli suoraan tavallaan pääset kommentoimaan siihen ytimeen, mitä tässä muut alustajat, eli Ilari Sääksijärvi Luontopaneelista ja sitten Paloma Hanonen Luonnonsuojeluliitosta nosti esille, eli tavallaan niitä kysymyksiä, että mitkä sun mielestä on kaikkein tärkeimmät asiat ratkaista seuraavalla hallituskaudella. Tässä on noussut esille, luontokannan kannalta siis, tässä on noussut esille se, että nostettaisiin luontopolitiikan ja luontokatoa torjuvien toimien rahoitus PKT:sta 0,51% tasolle. Miten sä siihen suhtaudut ja miten sä näet vaikka nämä suojelun lisäämistavoitteet, biodiversiteettistrategian 10% tiukka suojelu, 30% muuta suojelua ja sitten tämän ennallistamistyön merkityksen, jotka tulee niin kuin EU- ja YK-tasolla, että mitä sä näistä priorisoisit itse ja onko joku muu teema, jota itse priorisoisit? Joo, monitahoinen kysymys, että näistä jokaisesta nostamastasi teemasta voisi niin kuin oman alustuksen pitää. Varmaan selkeää on, että seuraavalla kaudella tulee olemaan niin kuin todella vaikeita päätöksiä edessä liittyen määrärahoihin kaikilla sektoreilla. Niukkuutta on niin kuin jaossa ja tästä on varsin laaja yhteisymmärrys, mutta pidän niin kuin tärkeänä, että
rahoitustasot on niin kuin sellaisia, että me oikeasti saadaan hyvää jatkumoa ja saadaan asioita myös aikaiseksi. Ja että se kohdentuu sellaisella tavalla, että sillä on myös vaikuttavuutta ja merkitystä. Ja esimerkiksi tämä Saaristomeri, jonka eteen ollaan Ville sun kanssa molemmat tehty vuosikausia töitä, niin kokisin kyllä pidän tosi tärkeänä, että onnistuttaisiin kohdentamaan vielä vaikuttavammin toimia sinne meidän viimeisellä HELCOMin hotspot-alueelle. Mikä se sun toinen aihealue oli, mistä halusit kommentin? Kolmas oli Niin ehkä siitä, että vaikka suojelupinta-ala ja ennallistaminen, että mikä niin kuin tavallaan näistä sun mielestä luontokadon torjunnan kannalta on prioriteettia? Joo, lisää suojelua tarvitaan. Se on mun mielestä myöskin niin kuin aivan selvä, mutta ei se suojelu yksin riitä. Jos me puhutaan luontokadosta, niin Suomessa keskeistä on se, mitä tapahtuu metsissä. Siis ennallistamisasetus ei ole metsäasetus, vaan se koskee ennen kaikkea muita luontotyyppejä kuin metsiä, vaikka keskustelu metsien ympärillä pyöriikin. Mutta Suomessa uhanalaisten lajien osuudesta niin iso osa on siellä metsissä, eli metsiin meidän pitää huomio kiinnittää. Suojelutoimia tarvitaan ja olen itse puhunut ennen kaikkea sen puolesta, että valtio itse toimisi vastuullisesti. Että meidän metsäpolitiikan erityispiirteisiin kuuluu myös se, että meillä on paljon yksityisiä metsänomistajia Suomessa, jolloin se, niin kuin ollaan nähty tämän vastakkainasettelun kautta, niin se on niin kuin huomattavasti vaikeampaa. Mutta varsinkin valtion vanhoja metsiä meidän pitäisi merkittävästi enemmän saada myös suojeltua. Tämä metsäpolitiikan kokonaisuus on yksi iso, ja sitten tämä maatalouspolitiikka on niin kuin toinen, ja ne myös hyvin tiiviisti keskenään linkittyy. On ihan samaa mieltä kuin mitä itse Ville sanoit tuossa aikaisemmin tästä CAP-uudistuksesta. Se oli menetetty mahdollisuus. Uuden uudistuksen tai seuraavan kierroksen valmistelut tässä nyt alkaa varmaan, niin toivottavasti seuraavalla kierroksella onnistutaan paremmin, mutta kyllä me voidaan kansallisten tukipäätösten osalta reivata sitä niin, että myös nämä tuet ohjaa kestävämpiin toimintatapoihin. Siinä olisi ihan niin kuin todella merkittäviä mahdollisuuksia myös meillä Suomessa. Hyvä. Tai erityisesti ehkä meillä Suomessa. Eli mä turkitsen, että kun sä kokoomuslaisena olet valtion tarkan kirstun vartijana tässä, niin kohdentamalla rahoitusta tehokkaammin ympäristötoimiin voidaan itse asiassa päästä siihen rahoitusosuuteen, mitä tässä tavoitellaan, mutta se pitäisi sitten tehdä myös budjetin sisällä valintoja, että meillä on paljon tukia, jotka nimellisesti ovat ympäristötukia tällä hetkellä eri puolilla, myös siellä Kemera-tuissa niin kuin erilaisia metsähoidon maankäytön tukia. Meillä edelleen annetaan rahaa vaikka kunnostusojituksiin, jotka ovat itse asiassa luontohaittatoimia, niin jos ne rahat siirretäänkin ennallistamisojituksiin tai ennallistamisrahoitukseen, niin budjetin sisällä voidaan myös tehdä valintoja. Että mä tulkitsen, että sun johdolla niin hallitusneuvotteluissa kokoomus voisi ajaa tämän tyyppisiä asioita. Joo, kyllä mä niin kuin ihan tunnistan tämän ajatuksen omakseni, jonka sanotit uudestaan. Joo, ja siis ennen kaikkea niin kun, mun mielestä se realiteetti on vaan se, että lisämäärärahoja on hyvin vaikea nähdä oikein niin kuin mihinkään. Nytkin kun koitetaan tälläkin hetkellä esimerkiksi tuota budjettia katsoa, ja vaikka se on noin valtavan alijäämäinen kuin mitä se hallituksen toimesta on, niin siltikään ei ole riittävästi varmastikaan läheskään kaikkiin tarpeellisiin kohteisiin. Hyvä. Me ehditään ottaa nopeasti yksi yleisökysymys. Me mentiin jo vähän yli, kun mä kyselin sulta niin paljon, mutta mä halusin sulta tällaisia vähän konkreettisempia huomioita näihin aiemmin esille tulleihin prioriteetteihin. Onko teillä joku kysymys jo tässä tai siellä etäyhteyden päässä, jolle ei ole välttämättömiä kysymyksiä? No sulta siitä, ole hyvä. Moi. Mä olisin kysynyt, että miten sä oot siellä ympäristövaliokunnassa, niin miten sehän oli sitä biodiversiteettiasetusta ympäristövaliokunnan lausunto vastaan, niin miten, osaatko kertoa siitä vähän enemmän? Tai ennallistamisasetusta. Ole hyvä.
Joo, niin kysyjä tarkoitti varmaan just tätä ennallistamisasetuksen U-kirjettä. Kyllä. Joo. Joo, no siis tämä ennallistamisasetus kaikkinensa on niin kuin tämän hetken iso miksi mä nyt sitä kuvaisin, tämmöinen solmu eduskuntatyössä. Ja lähtökohtanahan on jo se, että valtioneuvostokin oli tunnistanut ongelmakohtia tässä asetuksessa ja riskejä ja vaaranpaikkoja. Ja se ei ole ennallistamista tai tätä biodiversiteettiä ja siihen tehtävää työtä vastaan, vaan ehkä ennen kaikkea huomio siitä, että komissiosta tulee meille tällaista sääntelyä, jossa ei ole riittävää tietopohjaa, jossa on puutteellisia vaikutusarviointeja ja niin poispäin. Ja kun mennään tähän EU-tekniikkaan, niin yksi kysymys on se, että toimiiko tämä asetuksena vai olisiko direktiivi esimerkiksi ollut toimivampi. Mutta se perustavaa laatua oleva ero on itse asiassa aika niin kuin hienovarainen, että kun valtioneuvoston kannassakin oli huolia ja riskejä ja oltiin niin kuin kriittisiä, niin kuulemisten perusteella meidän valiokunnassa vahvistui entisestään tämä ajatus siitä, että tähän asetusesitykseen liittyy liian paljon epävarmuutta ja liian paljon riskejä. Eli se valtioneuvoston kanta ei kuitenkaan niin kuin näiden kuulemisten perusteella ollut riittävän kriittinen. Ja näin sitten valiokunnan enemmistö mukaan lukien 3 hallituspuolueen edustajat oli tällaisen lausunnon puolella, joka oli vielä niin kuin aavistuksen tiukempi kuin mikä tämä valtioneuvoston kanta, mikä oli pohjalla, niin oli. Mutta mun ymmärtääkseni siitä ei ole suurta riitaa, etteikö tähän asetusesitykseen liittyisi ihan tosi merkittäviä epäkohtia. Nyt sä yrität odottaa riittää mun kanssa, koska mun mielestä siihen ei liity merkittäviä epäkohtia, siihen liittyy pieniä täsmennyksen paikkoja, mutta ei mennä siihen riitaan tällä kertaa, eli me kiitetään sua tässä vaiheessa, ja todellakin tarvitaan luonnonystäviä eri puolueissa niin tällä vaalikaudella kuin ensi vaalikaudella seuraavassa eduskunnassa, että toivottavasti jatkat sitä työtä. Kiitos, kun olit meidän vieraana. Kiitos kovasti, Ville, ja kiitos yhteistyöstä. No niin, moi moi Sara-Sofia, ja otetaan sitten lopuksi keskusteluosuus meidän läsnä olevien vieraiden kanssa, eli jos Ilari ja Paloma tulee vielä vaikka ihan eteen, niin käydään semmoinen pieni keskusteluosuus tähän loppuun, jossa voidaan keskustella yhdessä, alustajat voivat kommentoida toistensa puheenvuoroja ja sitten ottaa vielä lisää kysymyksiä, mutta ehkä me seistään vaan, onko se luontevinta? Joo, eli aloitetaanko niin, että jos sä Ilari ensimmäisenä kommentoit, koska sä puhuit vieraista ensimmäisenä ja niin kuin siitä, mitä tässä ylipäätään on puhuttu, että mikä sun näkemys, jos me täsmennetään vaikka keskustelu nyt vaikka juuri siihen seuraavaan vaalikauteen, että mihin suuntaan Suomen luontopolitiikan pitäisi mennä seuraavan 4 vuoden aikana, niin miten sä tutkijana näet kaikki nämä asiat, mitä tässä on ollut esillä? No mä näen ne, ja meillä luontopaneelin käsitys on siinä, että tosiaan me ollaan pystytty tunnistamaan niin kuin valtava määrä näitä työkaluja, jotka on aika selkeitä työkaluja, ja se oli kiva nähdä Paloman esityksessä, ja tietysti on tietoinenkin ollut siitä, että hyvin paljon samoilla linjoilla me ollaan niissä isoissa kuvissa. Eli kyllä ne tavallaan ne isot työkalut, mitkä meidän pitäisi käyttöön ottaa ja tehokkaasti, niin ne on tunnistettu monen tahon kannalta, ja varmasti niin kuin poliittisille päätöksentekijöille ne on hyviä syötteitä, missä on paljon sekä sitä tieteellistä tietoa takana, että sitten lukuisten eri toimijoiden tekemää analyysityötä siitä, että mitä me Suomen luonnon kannalta tarvitaan. Eli mun mielestä toi Paloman ja mun esitykset, niin ne pääpointit, niin ne oli liikuttavan samanlaisia, eli sieltä ne lähtee ne työkalut. Sitten tässä on jonkun verran, tuossa oli tärkeä pointti
Saara-Sofialla oli myös tietysti tämä, niin kuin, että meillä on nämä isot kriisit ollut nyt ja se on ymmärrettävää, että ne on vaikeita ollut hoitaa. Me nähdään luontopaneelissa, ollaan tuotu myös sit sellaista näkökulmaa esille, että näistä me voitaisiin ottaa myös voimaa. Siis mehän ollaan nyt 2-3 vuoden aikana nähty, että ihminen pystyy niin kuin yhteistyöhön yli erilaisten rajojen ja pystytään todella tehokkaasti hyvin suuria kriisejä haltsaamaan. Ja se me ollaan kirjoitettu myös luontopaneelina auki että me nähdään jollain tavalla ne niin kuin voima-antavina meille kaikille. Tietysti korona ja Venäjän hyökkäyssota, niin ollaan pystytty kuitenkin yhdessä rintamassa näitä niin kuin torppaamaan ja toivotaan, että luontokadossa niin päästäisiin samanlaiseen ajatusmaailmaan, että yhdessä mentäisiin eteenpäin, nyt kun ne työkalut on selvillä. Jos ennen kuin siirrät mikin Palomalle, niin kysyn sinulta vielä, että miten sä vastaat tuohon kysymykseen, mikä varmasti nousee poliitikoilla eteen, minkä Saara-Sofia sanoi, että ensi vaalikaudella ei rahaa välttämättä riitä yhtä paljon kuin nyt, pitää ruveta velkaantumistakin vähentämään, niin miten se luontovelka saataisiin sen paljon vähempi niin kuin merkityksellisen talousvelan tai budjetin alijäämän rinnalle niin kuin sellaiseksi, että miten se ratkaistaan näissä olosuhteissa, koska ei sitä luontovelkaakaan voi loputtomasti enää jatkaa. Ei voi, ja varmaan nyt niin kuin ensi kaudella ja tässä lähivuosien aikana, niin toivottavasti yhä enemmän vahvistuu se käsitys siitä ihmisillä, että kun me ympäristöhaasteista puhutaan, niin ei puhuta ympäristön haasteista, vaan puhutaan ihan oikeasti ihmisen haasteista. Eli sitten se tavallaan mihin suuntaan meidän talous lähtee, turvallisuus, terveys, kaikki hyvinvoinnit, mitä tässä on nyt tullut meidän keskusteluissa tänä iltana hyvin esille, niin kalliiksi ne tulevat koko ajan, kun luontokato etenee. Ja se, mikä meillä on ollut tietysti, ja mä uskon, että me kaikki jaetaan myös se näkemys hyvin laajasti, on myös se, että mitä pidemmälle niitä toimenpiteitä viedään, niin sitä kalliimmaksi ne tulee. Eli se on lykätään, mitä pidemmälle niin, lykätään. Kyllä. Eli mitä pidemmälle lykätään, niin sitä kalliimmaksi se hintalappu nousee suuremmaksi, ja sitä haastavampaa tilanteeseen yhteiskuntaa laitetaan. Miten sä näet, Paloman, nämä asiat? Sekä tämä jälkimmäinen kysymys, että ylipäätään sun kommentit tähän keskusteluun. Mikä olikaan jälkimmäinen kysymys? Tarkoitan tätä rahoituskysymystä, että jos ei lisärahaa ole tarjolla, niin miten se ratkaistaan? Joo, no kuten tässä sanottiinkin jo, että tavallaan valittavana ei ole se, että käytetäänkö rahaa vai ei, vaan että käytetäänkö rahaa nyt vai sitten huomattavasti enemmän tulevaisuudessa, jos joudutaan miettimään, että miten vaikka niin kuin ruoantuotantoa hoidetaan ilman pölyttäjiä, että jos joudutaan menemään johonkin niin kuin teknisiin ratkaisuihin, niin sehän on niin kuin älyttömän paljon kalliimpaa kuin se, että me yritettäisiin säilyttää meidän luonto, puhumattakaan siitä, että luonnossa sitten on niin kuin kaskaadiefektiä, eli me ei voida edes ennakoida kaikkea, mitä luonnossa tapahtuu, vaan on niin kuin kerrannaisvaikutuksia. Sitten se on musta ehkä ei yllättävää, mutta silti tosi surullista, että kaikki on niin kuin ylätasolla sen kannalla, että luontokato pitää pysäyttää, mutta sitten kun ruvetaan puhumaan siitä konkretiasta, niin sitten aika nopeasti tulee vastaan sitten muut politiikan osa-alueet. Ja kuitenkin on ollut niin kuin nähtävissä, että jos on koettu tarvetta esimerkiksi puolustusmenoissa saada nopeasti kasaan rahaa, jotta voidaan toteuttaa jotain tietynlaisia ostoja, niin sitä rahoitusta on niin kuin kyllä löydettävissä. Et samalla tavalla, jos mietitään, että luontokato on turvallisuuskysymys, niin sitä pitäisi samalla painoarvolla priorisoida. Ja sitten niin kuin Villekin sanoit äsken, että ei tarvitse tehdä niin kuin kaikkea lisäisellä rahalla, vaan että meillä menee useampi miljardi euro tällä hetkellä haitallisiin tukiin. Että jos sieltä vaan niin kuin siirretään niitä verotukia tai suoria tukia tähän niin kuin luontokadon torjuntaan, niin sieltä sitä rahaa on kyllä niin kuin löydettävissä. Jep, eli viime kädessä kysymys on politiikassa prioriteeteista, mitkä asiat ovat poliittista keskustelua hallitsevia, vaalikeskustelua hallitsevia teemoja, mitkä niin kuin hallitsee sitä agendan muokkausta, missä tunnelmassa puolueet menee hallitusneuvotteluihin tai eduskuntavaaleihin ja missä tunnelmassa he sitten niin kuin eduskunnassa alkaa puolustaa omaa työtään, niin tässähän on siis kansalaisvaikuttamisen paikka myös, että jos se luontopolitiikka pakotetaan keskeiseksi vaalikysymyksessä ja vaaditaan puolueet siihen vastauksia, niin silloin sitä rahaakin alkaa löytyä, joko lisäistä rahaa tai sitten lainsäädännöllisellä ohjauksella
tai vaikka verotuksen suunnan painopisteiden muutoksilla tai aiempia tukia ohjaamalla tehokkaammin ympäristön hyväksi. Mä oon tehnyt politiikkaa 20 vuotta ja mä voin sanoa, että siihen asiaan on aina löytynyt rahaa, jota priorisoidaan. Rahaa ei löydy silloin, kun puhutaan aiheesta, jota niin kuin se puhuja ei arvosta. Silloin hän sanoo, että nythän on vähän tiukat ajat. Et silloin kun puhutaan Hornetien korvaamisesta hävittäjähankinnoissa, niin harva kokoomuslainen meni pompöisesti sanomaan nyt, että nyt tämä valtion velkaantuminen on niin vakava asia, että me ei voida uusia nyt tätä hävittäjäkalustoa, että nyt pitää miettiä isänmaan etua ja jättää nämä niin kuin toissijaiset asiat sivuun. Ei. Se nähtiin prioriteettina, niin siihen löytyi rahat. Niin samahan pitää tehdä luontopolitiikalle. Tämä on ehkä näin mulle niin kuin isännän ominaisuudessa näissä koulutustilaisuuksissa se ehkä mitä haluan myös, että teille jää mieleen, että politiikassa se, mikä hallitsee niin kuin sitä, mitä pidetään tärkeänä, niin sen ympärille etsitään kyllä aina ratkaisuja. Eli jos joku sanoo, että juuri tätä ei voi nyt ratkaista, niin se tarkoittaa, että sitä ei pidetä niin tärkeänä. Se ei tarkoita, että kun luontokadon ratkaiseminen olisi yksinkertaista. Mehän puhutaan hirveän monimutkaisista syy-seuraussuhteista, mutta jos se on siellä politiikan pääpöydissä, valtiovarainministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön ja maa- ja metsätalousministeriönkin asialistan kärkipäässä, että hei, miten meidän tekemät päätökset torjuu luontokatoa, niin sitten me ollaan jo pitkällä, koska se läpäisyperiaate, että se ei voi olla vain ympäristöministeriön hommaa, on tosi tärkeää. Nyt niin meillä on vielä hetki aikaa keskustelulle, joten kysymyksiä läsnäolijoilta tai etäyhteyden päästä. Aloitetaan sieltä, kun sinulla nousi käsi ekana. Mä voin tuoda tämän mikin sinne, niin esitä kysymyksessä oleva. Yes, kiitos paljon. No ehkä ihan kaikille keskustelijoille kysymys, että kun olette varmasti just vaikuttamisen asiantuntijoita ja myös SLL ja luontopaneeli tekee loppausta ja muuta, niin mikä ehkä teidän vinkki tällaiselle tai luontoaktivisteille voisi olla, että jotka haluaa vaikuttaa, niin oletteko huomannut työssänne, että on joku teema, mikä vetoaa tässä, että kun yritätte saada viestiä läpi, niin joku, kun Saara-Sofiakin puhui tuosta yhteistyöstä ja että mikä niin kuin kaikkia puolueita kiinnostaisi, miten me saataisiin niin kuin kaikenlaiset ihmiset tämän taakse, niin oletteko huomannut vaikuttamistyössä, että on jotkut tietyt argumentit, mitkä helpoiten vetoaa? Onko se ainainen, että miten me voidaan taloudellisesti tästä hyötyä tai jotain muuta? Onko teillä vinkkiä tähän? Mäkin voin vastata tähän, mutta aloitetaan vieraista, eli jos Paloma aloittaa. Kiitos, tosi hyvä kysymys. Aika kuumia puheenaiheita tällä hetkellä edelleen on turvallisuus, huoltovarmuus ja ruokaturva. Ja nämä on niitä teemoja, mitä mekin tullaan käsittelemään nyt ennen eduskuntavaaleja. Ja että ehkä niin kuin ylipäätään se, että jotenkin, että luonto itsessään on hieno ja kaunis ja jotenkin visuaalinen ja semmoinen niin kuin, hyvä, jotenkin pehmeä asia, mutta luontopolitiikka itsessään on niin kuin todella kovaa politiikkaa ja se pitää nostaa sinne niin kuin jotenkin kovan politiikan ytimeen. Sen pitää olla niin kuin pääministerin asia, sen pitää olla puolustusministerin asia, sen pitää olla niin kuin jokaisen itseään uskottavaksi sanovan poliitikon prioriteeteissa, tai että se pitää, tehdä selväksi poliitikoille vaaleissa, että kukaan, joka ei ota luontokatoa tosissaan, ei voi olla uskottava niin kuin, äänestäjien ja tulevaisuuden sukupolvien näkökulmasta. Ilari. Kiitoksia. Hyvin paljon samalla linjoilla ollaan ja että kyllä mekin käytetään hyvinvointia, taloutta, terveyttä, turvallisuutta, niin kun puhutaan niistä paljon. Se on ehkä se viesti, mikä uppoaa tällä hetkellä, varsinkin kun niitä lähtee avaamaan, mitä se turvallisuudessa tarkoittaa se, että luonto katoaa, luonto köyhtyy, niin millä tavalla se heijastuu meidän terveyteen ja siitä on viime vuosien aikana kaikista näistä teemoista on tullut hirvittävän hyviä tieteellisiä julkaisuja ulos, jota me toki käytetään paljon. Ja tietysti sitten vaikuttamisessa niin ylipäänsä, niin mä uskon hirveän paljon siihen niin kuin aidon dialogin voimaan myös. Eli se on varmaan, niin kuin, jos ajatellaan nyt vaikka nuoria aktivisteja niin se
dialogi ja sen kehittyminen, niin se on semmoinen, mitä tällä hetkellä varmaan moni tutkija miettii tosi paljon, millä tavalla siitä saa voimaa. Mä tiedän, että esimerkiksi Sitra on tehnyt sen eteen paljon mietintää. Mä heitän semmoisen ajatuksen vielä, että nyt kun me puhutaan biodiversiteetistä, me puhutaan luontokadosta, niin me puhutaan termistä, joka kehitettiin vuonna 1986 kansallisessa tiedefoorumissa Yhdysvalloissa. Kuinka moni teistä on ajatellut, että se oli tiedefoorumi, jossa oli mukana, ei ollut pelkästään biologit, vaan siellä oli taloustieteilijät, siellä oli yhteiskuntatieteilijät. Ja mä väitän, että silloin oli ajatus jo silloin 80-luvun puolenvälin tutkijoilla siitä, että biodiversiteetti on enemmänkin kuin biologia. Eli silloin oli varmaan niin kuin lähtökohta oli jo se, että haluttiin ne eri tieteenalat pohtimaan sitä vaikeita teemaa. Ja sen jälkeen biodiversiteetti-luontokatokeskustelu jollain tavalla se surkastui siihen niin kuin biologiseen keskusteluun enemmän. Mutta nyt kun käydään puhumassa, niin mitä tuodaan näitä erilaisia muita kulmia siihen, niin kyllä ne on yleensä semmoista, mitä ihmiset kuuntelee tosi mielenkiinnolla. Yksi hyvä, mitä Suomessa käytetään mun mielestä liian vähän, on tuo IPBESin Pandemics-raportti, joka on aika hurjaa luettavaa. Mä ihmettelen, miksi se sai Suomessa niin vähän niin kuin huomiota. Niin, eli siis luontokato. Kiinnostavaa muuten tähän liittyen on se, että EU-ssahan voit laskea käteessä, mä otan seuraavaksi hänen puheenvuoroja ja sitten sun voidaan ottaa ne peräkkäin, niin saadaan vähän vauhtia tähän dialogiin teidän kanssa. Mutta sanon tämän, että EU-ssa parlamentin ympäristövaliokunta on myös kansanterveyden valiokunta. Eli EU-ssa siis terveysasiat ja ympäristöasiat nähdään niin kuin osana samaa kokonaisuutta, mikä on ollut mulle hirveän niin kuin kiinnostavaa ja silmiä avaavaa, että Suomessa tehdään terveyspolitiikkaa yhdessä paikassa ja monet terveysalan tutkijatkaan ei ihan hirveästi, että viimeisen 50 vuoden aikana on alkanut semmoista heräämistä, että kuinka niin kuin ympäristö ja luonto tuo ihmisille terveyshyötyjä ja kuinka niin kuin ympäristöllä voidaan myös parantaa ilmanlaatua, siis istuttamalla puita, ja se, että kuinka iso merkitys lähimetsillä on stressinpurulle, mutta ihan sille fyysisellekin terveydelle, ja niin kuin, että tavallaan pitäisi nähdä se luonto suoremmin, se valtava hyöty näissä niin kuin isoissa tällaisissa niin kuin ihmislähtöisisten politiikka-alueiden taustaoletuksissa se luontokin on niin kuin valtavan iso tekijä. Ja jos me se tunnistetaan, niin silloin se luontopolitiikka on niissä pääpöydissä. Mä sanon loppuun vielä semmoisen tästä, että miten tästä pitäisi puhua tästä luontoteemasta, niin suomalaiset on aika niin kuin jopa kansallismielistä ja isänmaallista porukkaa, ja me rakastetaan luontoa. Niin musta se on niin kuin absurdi moka meiltä luontoihmisiltä, jos metsäteollisuus ja maanomistajat, tai ei edes maanomistajat, vaan tietyt lobbarit, jotka väittävät edustavansa kaikkia Suomen maanomistajia, koska maanomistajat Suomessa on yleensä aika luontoystävällistä porukkaa, mutta heidän lobbarinsa eivät ole. Että nämä sanoo, että kun Brysselissä suojellaan luontoa ja museoidaan luontoa, niin siellä ne vaan Suomen kansallisen edun vastaisia päätöksiä tekee, kun yritetään suojella luontoa. Niin tässä kohtaa mä vähän mietin, että missä on tapahtunut se silmänkääntötemppu, jossa suomalaisen luonnon vaatiminen on muuttunut retoriikassa jotenkin epäisänmaalliseksi tai vähemmän isänmaalliseksi toiminnaksi kuin Suomen luonnon tuhoaminen, sen niin kuin heikentäminen tuleville sukupolville. Ja tämä pitäisi niin kuin palauttaa politiikan niin kuin agendaan, että niin kuin luonnonsuojelu on tosi isänmaallista hommaa, että se on meidän edellisille sukupolville niin kuin että lähes kaikki suomalaiskansalliset narratiivit ovat jotenkin luontoon liittyviä. Niin se, että meillä on tämä luonto niin rakas, niin kyllä meidän pitää siitä pitää huolta, että se on myös tämmöinen kansallinen tehtävä. Eli musta on tärkeää, että hipit eivät tule hienoista yliopistoista kertomaan maaseudulle, että nyt pitää suojella sitä biodiversiteettiä ja tehdä biodiversiteettipolitiikkaa, vaan että niin kuin samaan aikaan pystytään osoittamaan, että tämä on se niin kuin velvollisuus, mitä niin kuin meille kuuluu tämän maan vaalijoina, niin kuin pitää huolta myös tulevien sukupolvien puolesta siitä, että luonto säilyy rikkaana. Ja suomalaiset rakastaa pongata lintuja ja tarkkailla nisäkkäitä ja tarkkailla vesieläimiä. Mä ympäristöministerinä, kun mä kiersin Itä- ja Pohjois-Suomessa erityisesti, niin vihreänä turkulaisena, en sentään helsinkiläisenä, joka olisi paljon pahempi asia vielä monien silmissä ennakkoluulojen suhteen, mutta kun mä kiersin niin kuin pienillä paikkakunnilla, niin sitten jossain vaiheessa mä tajusin, että aina löytyy yksi yhteinen asia, kun mä tapaan jotain 50-60 miehiä, jotka tulee sanoa, että mitä sinäkin tänne tulet.
Niin sitten mä aloin puhumaan kalastuksesta ja joista ja niiden jokien tilasta ja muuta, ja hyvin moni heistä siellä näillä seuduilla on silleen luontorakkaita ihmisiä, jotka käy siellä joella kalastamassa ja on huolissaan siitä, kun vaelluskalat on kadonnut ja muuta. Ja yhtäkkiä sieltä paljastuu ihmisistä, jotka suhtautuu alun perin, että nyt vihreät tulee jotain tekemään jotain tyhmää tänne meidän kotiseudulle, niin luontorakkaita ihmisiä, jotka haluaisikin, että ne vesistöt kunnostetaan ja vaelluskalat palautetaan jokia. Että hehän on jo tämmöistä kovaa luontopolitiikkaa, niin sitten meillä löytyykin paljon yhteistä. Mutta se iso este musta luontopolitiikan onnistumisen edessä on ne ennakkoluulot siitä, että mitä se merkitsee, että kuka käyttää valtaa. Ja meidän pitää muistuttaa se, että se valta, kun me ennallistetaan luontoa ja palautetaan luontoarvoja, niin sehän on juuri jokaisen ihmisen elinympäristön kunnioittamista, eli ne, jotka asuu niillä seuduilla, hyötyy siitä myös. Tämä oli pitkä monologi aiheesta, joka mua vaivaa paljon, että miten ihmeessä luontotuho voi olla kansallinen niin kuin etu. Eihän se voi olla. Seuraavaksi sun kysymys. No mä mietin otsikkoa, että EU-vaikutukset luonnonsuojelutoimiin Suomessa, niin onko teidän mielestä jotenkin, onko EUsta ollut hyötyä ja sitten jotenkin, niin kuin, että miten se vaikuttaa, että jatkuvasti on eri vaaleja, että onko meillä niin kuin minkäänlaista jatkumoa kaikissa luonnonsuojelutoimissa vai onko se niin tempoilevaa kuin miltä se jotenkin ihan taviksena tuntuu, että se on? Otetaan sun kysymys sama. Mulla oli itse asiassa kommentti, vastaus heitä vähän niin kuin tonne suuntaan. Mä itse olen työskennellyt ja kampanjoinut ympäristöasioiden ympäriltä reilut 25 vuotta ja käynyt myöskin Harvardin Kennedy Schoolin semmoisen organizing-koulutuksen, jota muun muassa Obama käytti kampanjassaan. Ja siellä yksi asia, mitä toistettiin koko koulutuksen ajan, oli nimenomaan se, että millä tavalla saadaan ne asiat ja ongelmat tuotua ihmisten omaan elämään. Eli se, että millä tavalla luontokato tuodaan siihen, niin kun ne ongelmat, mitä sieltä syntyy ja nousee, niin millä tavalla ne myös vaikuttaa kaikkien suomalaisten, kaikkien eurooppalaisten, kaikkien maailman kansalaisten elämään ja niin kuin omaan elinpiireen. Että se ei ole mikään niin kuin kaukainen ongelma jossain muualla, vaan se on myöskin ongelma siinä sun omalla lautasella, omassa ympäristössä. Ja se on se niin kuin nimenomaan sen tunteen kautta ja sen niin kuin, tavallaan sen ongelmien, jos puhutaan vain tieteestä ja tieteen sanoin, niin kukaan ei ymmärrä mitään, mutta kun se tuodaan siihen omaan elinympäristöön, niin se on se kaikkein suurin vaikuttava tekijä oikeastaan. Tämä oli tosi paljon samaa, mitä mä äsken yritin itse asiassa sanoa, mutta kiinnostavaa toisin sanoin, ja sitä kannattaa jäädä miettimään. Mutta otetaan tähän kysymykseen vielä teiltä vastaukset, jos haluatte tuota jatkaa, niin voitte jatkaa. Ota se mikki sieltä, joo. Voitko aloittaa vai? Aloita vaan. Okei. Nyt mä unohdin hiukan, kun mä kuuntelin, tää oli hyvä vastaus kanssa tässä kommentti. Onko EUsta ollut hyötyä niin kuin meidän? Ja onko hallituskausien politiikka tempoilevaa, että niin just, onko vaalit ongelma? Joo. No tietysti me nähdään se näkyy esimerkiksi luonnonsuojelurahoituksen määrässä ja siinä tempoilevuudessa, että se on semmoinen, mitä me ollaan paneelillakin tuotu esille voimakkaasti, minkä takia me ollaan esitystä samaa sitten taas Suomen luonnonsuojeluliiton kanssa, että se pitäisi sitoa sitten se määrä PKT, jolloin se tempoilevuutta saataisiin nimenomaan pois siitä. Ja tietysti se nyt aina tulee se, että kun on tietyt tavoitteet, niitä ei saavuteta ja sitten ne laitetaan uusiksi niin sekin kertoo siitä, että tiettyä tempoilevuutta siellä on. Ja totta kai on ymmärrystäkin siihen, että on paljon vaikeita asioita, mitä päätöksentekijät joiden kanssa joutuvat kamppailemaan eli totta kai ymmärrystäkin. Mutta kyllä sitten taas EUta, jos ajatellaan, niin kyllä me nähdään, että esimerkiksi EUn biodiversiteettistrategian ja ennallistamisen asetuksen, niin tosiaan näiden kunnianhimon tasot on niin kuin tiedeyhteisön mielestä nyt riittävällä tasolla. Ja nyt sitten kaikki oikeastaan riippuu siitä, millä tavalla niitä saadaan niin kuin toimeenpantua niitä EUn ajatuksia, EUn biodiversiteettistrategian ja ennallistamisasetuksen ajatuksia. Eli kyllä me nähdään ennallistamisasetuskin, me kirjoitettiin tällä viikolla just viime viikolla Hesariin siitä, että me nähdään ennallistamisasetuskin tämmöisen niin kuin komission tavallaan avunantona, että nyt kun me ei ole päästy niihin tavoitteisiin, niin EU haluaa toimenpiteitä.
ja me nähdään se tämmöisenä niin kuin ohjeistuksena. No kiitos. On EUsta ehdottomasti ollut apua ympäristöasioissa, että ihan vastaavasti kun turvallisuuspoliittiset tai talouspoliittiset kysymykset ei voi olla, niin kuin, niitä ei voida tehdä kansallisessa kuplassa, ei voida niin kuin eristäytyä, niin ihan vastaavasti niin kuin ympäristökysymykset on laajempia kysymyksiä, että niitä on pystyttävä ratkaisemaan kansallisesti, koska meidän suomalaista luontoa ei voi suojella missään muualla, että vaikka jossain muualla tapahtuisi jotakin nopeammin tai hitaammin tai enemmän tai vähemmän, niin tätä suomalaista luontoa ei voi suojella muualla kuin täällä. Niin osa täytyy tapahtua kansallisesti ja osa sitten EU-tasolla ja osa kansainvälisten neuvotteluiden kautta. Et sitten mitä vaaleihin tulee, niin en tiedä, onko siihen mitään silleen, aivan varmaa ratkaisua, että voidaan tehdä pitkiä linjauksia, että ainahan demokratiaan kuuluu se, että sitten poliitikot voivat tehdä erilaisia päätöksiä seuraavalla kaudella, vaikka joku päätös olisikin tehty pidemmälti, että lakeja voidaan muuttaa, päätöksiä voidaan muuttaa, mutta se on myös tavallaan se positiivinen puoli siinä, että jos on tehty liian heikkoja päätöksiä, niin sitten seuraava hallitus voi petrata. Ja ehkä tuohon vielä, ja siinä tietysti auttaa se, että ihmisiltä tulee riittävästi painetta ihan kaikille puolueille, riippumatta omasta puoluetaustasta, niin se tietoisuus siitä luontokadosta ja sen ratkaisuista lisääntyy. Ja itse olen ehdottomasti dialogin vahva kannattaja ja käyn sitä työssäni joka päivä. Se vaatii kuitenkin sen, että joku on nostanut ne aiheet ensin keskusteluun, jotta niistä syntyy dialogi. Ja siinä kansalaisliikkeillä ja kansalaisjärjestöillä on tosi iso vastuu. Joo, mäkin ehkä tuohon jatkaisin vielä, että dialogi on tärkeää, mutta niin kauan kuin luontopolitiikka ei ole pääpöydissä, niin se toinen osapuoli suhtautuu siihen dialogiin vähän niin kuin näin, että että vapaaehtoisestihan me hoidetaan ja luonto on kaikille tärkeää. Eli tavallaan se, että se luontopolitiikka ja sen tavoitteet nähdään aivan keskeisenä yhteiskuntaa ohjaavana niin kuin teemana, johon kaikkien puolueiden, kaikkien poliitikkojen velvollisuus on esittää uskottavia ratkaisuja, jotka saavuttaa sen tavoitteen, eli luonnon hyvän tilan, niin silloin me ollaan siinä kontekstissa, jossa dialogi on hedelmällistä, eli kaikkien velvollisuus on esittää ratkaisuja eikä vaan vastustaa. Ja sen takia me tarvitaan niitäkin, jotka pakottaa luontopolitiikkaa agendalle, ja sen takia itsekin välillä joudun olemaan terävämpi kuin haluaisin, koska liian usein tämä on teema politiikassa. Jopa meidän nykyinen pääministerikin pystyy imagomielessä olemaan hiilineutraalisuuden ja ympäristöystävällisyyden ystävä, mutta koska olette kuullut Marinin sanomaan mitään sisällöllisesti merkityksellistä luontopolitiikassa? Sen sijaan talouspolitiikassa häneltä kysytään lähes päivittäin vaativia kysymyksiä. Niin silloin tullaan myös siihen, että että meidän pitää pakottaa tätä teemaa sinne isoksi politiikan keskusteluaiheeksi niin, että keskeiset poliitikot joutuvat vastaamaan näihin kysymyksiin, jolloin he joutuvat perehtymään. Eikä riitä se, että imagomielessä kannatetaan ja kirjoitetaan se ohjelmiin, mutta sitten kun jaetaan rahaa tai tehdään sääntelyä, niin sitten se onkin sivupöydässä, että tuolla noi avustajat miettii tätä, että me mietitään tätä taloutta. Ja tämä on se, mitä pitää kääntää. Mutta ehkä voisin sanoa EU-roolista vielä itsekin sen, että Suomessahan vihreät kääntyi EU:n kannattajiksi harkittuaan asiaa silloin 90-luvulla hiukan. Ruotsissa vihreät pitkään vastusti EUta. Ja sitten kun mä 2000-luvun alussa keskustelin ruotsalaisten vihreiden ja suomalaisten vihreiden kanssa, että miten tämä meni näin, niin yksi keskeisimpiä selittäviä tekijöitä oli se, että Suomessa nähtiin, että Euroopan unionin kautta yhdessä rajat ylittäen pystytään tekemään parempia ympäristöpäätöksiä, kun ympäristöongelmat ylittää rajat, niitä pitää ratkoa yhdessä. Ja että EUn kautta saatiin selkänoja ja tukea sille, että ympäristöpolitiikka meni Suomessa eteenpäin. No ruotsalaiset, tyypilliseen ruotsalaisen tapaan, Ruotsin vihreät ajatteli, että EU vaan madaltaa meidän rimaa, että me pystytään suojelemaan yksin ympäristöä paremmin. No nyt kun me nähdään itse asiassa, miten Ruotsin oikeistohallitus ajaa alas ympäristöministeriä ja muuten, Ruotsin vihreät oli silloin 2000-luvun alussakin väärässä, että toki silloin Ruotsi oli meitä edellä ympäristöasioissa, mutta edes Ruotsin kaltainen maa ei voi pitää itsestäänselvyytenä sitä, että se on ympäristönsuojelussa edistyksellinen, että se, että EU vaatii kaikilta, ensinnäkin EU on aika hyvä koneisto siinä, että kun asetetaan tavoitteita, niin sitten valvotaan myös, että niitä toteutetaan, ja sen takia nyt komissio on kyllästynyt ja parlamentti siihen, että jäsenmaat on luvannut saavuttaa luonnon hyvää tilaa,
ja tehnyt siihen kaikenlaisia suunnitelmia, mutta ei oikeasti toteuttanut niitä. Niitä ennallistamisasetushan on oikeasti vain aikataulukehikko riittäville toimille jo aiemmin yhdessä sovittujen tavoitteiden saavuttamiseksi. Ei se ole mitään muuta. Ja silloin, jos Suomessa sanotaan, vaikka ympäristövaliokunta eduskunnassa sanoo, että pitäisi saada tarkempi esitys, pitäisi tehdä tarkemmat kustannusarviot, niin mitä he silloin oikeastaan sanoo on se, että EU pitäisi päättää enemmän. Mutta kun komissiohan ei halua päättää niitä toimia, komissio sanoo, että teidän pitää tehdä tässä mittakaavassa toimia omalle luonnollenne, jotta luonnon hyvä tila saavutetaan luvatusti, mutta ne toimet jää kansalliseen harkintaan. Jos ympäristövaliokunta sanoo, että on epäselvää, että mitä tässä vaaditaan, tai että vaaditaan, että kustannusarvio on epätarkka, niin silloinhan he haluaa tiukempaa ohjausta EUlta. Ja kun se komission asetus tarkoituksella jättää sen toimeenpanon keinot kansallisiksi, niin musta se kritiikkiä ei ole kauhean reilu asetusta kohtaan. Että se vaan velvoittaa meitä oikeasti tekemään suunnitelmat meidän luonnon hyvän tilan saavuttamiseksi. Ja Suomessa se merkitsee muun muassa soiden ojitusten ja muun vesistön pilaamisen takia, niin merkitsee ennen kaikkea vesistön suojelupuolella aika mittavia toimia. Mutta se merkitsee myös metsäluonnossa, lintukosteikoissa, kaupunkiympäristöissä. Musta on hienoa, että siellä on myös kaupunkiympäristöt ensimmäistä kertaa nostettu biodiversiteettipolitiikassa niin kuin iso rooli. Kello on 8. Haluaako vieraat sanoa vielä muutaman sanan loppuun, koska mä en tarvitse mitään loppusanoja, eli jos vielä haluatte sanoa pari sanaa, ole hyvä. Mä haluan kiittää vaan. Tämä oli todella kiva keskustelu, kiva tilaisuus. Kiitos Ville tämän järjestämisestä ja kiitos yleisölle. Mä toistan mun lempislogani, luontokadon pysäyttäminen elämän suojelua. Muistakaa se, pitäkää se ohjenuorana siellä mielessä. No mulla ei ole nyt tällaista mitään slogania. Meidän toiminnanjohtaja Tapani Veistola oli pohdiskelemassa ennallistamisjuttuja ja sitten hän kertoi ja jotenkin tiivisti, että tulella ja lehmillä. Niin ehkä se voisi olla niin kuin hyvä ennallistamislogan, että tulella ja lehmillä. Joo, alkaa kuvata nyt sitä, että mun aivopajatso on niin kuin tältä päivältä aika hyvin tyhjennetty, mutta tosi paljon kiitos ja mut löytää Twitteristä Paloma Hannonen ja Instasta Paloma Hannonen ja yhteystiedot löytyy slideista ja olkaa ihmeessä yhteydessä, jos tulee kysyttävää tai haluatte jutella aiheeseen liittyen. Hyvä. Eli jos haluatte esityksiä, joita on näytetty, se on varmaan mahdollista, kun sähköpostilla lähestyy visiota, niin voidaan toimittaa. Ja nauhoitukset löytyy myöhemmin kokonaan katsottavissa, jos joku osa jäi väliin tästä tai edelliskoulutuskerrasta. Kiitos kaikille, kun vaivaudutte tänne paikalle ja sieltä etänä oleville, niin kiitos kun jaksoitte seurata loppuun asti. Tämä koulutusruljanssi on loppu tältä erää, mutta epäilen, että luontopolitiikassa riittää vielä Suomessa koulutettavaa, joten nyt te voitte siirtyä sinne kouluttajien puolelle myös olemaan aktiivisia teemassa. Kiitos paljon.